No niin, hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa Suomen sukututkimusseuran etäkoulutuksen pariin. Ja tänään meillä on tällainen jännä aihe kuin omat juuret. Ja tässä nyt sitten sellainen käytännön juttu, että pidetään taas tuossa joskus vartin yli kuuden maissa sellainen puolen tunnin tauko ja esitys tallennetaan, että tulee taas teille katsottavaksi jälkikäteen. Voi mennä pari päivää ennen kuin saadaan se sitten heti linjoille. Ja nyt tänään mulla olisi, eli mä oon vuorolla Juha, terve, niin tarkoituksena käsitellä vähän taustaa omista juurista ja sitten sellaisia asioita, mitkä nyt ylipäätänsä liittyy tällaiseen sukututkimukseen, mutta erityisesti tällaiseen netin sukupuupalveluun, mitä omat juuretkin on. Eli kun sä sinne jotain laitat, niin se tieto on välittömästi hyvin suuren joukon saatavilla, niin silloin ei ole syytä hötkyllä, vaan yrittää tehdä mahdollisimman huolellista sukututkimusta. Ja jos ja kun kysymyksiä tulee, niin otan niitä tuossa sitten käsittelyyn tauon jälkeen ja myöhemmin, ja aina voi sitten kysyä esityksen jälkeenkin, kun asioita jää epäselväksi. Mutta mä en käytä nyt tätä, meillähän on tänään pari tuntia ja ensi viikon maanantaina pari tuntia aikaa, niin omat juuret on onneksi sen verran helppokäyttöinen, että ei meidän kannata koko aika sen opetteluun käyttää, vaan käytetään tänään aikaa myös tällaiseen taustoittavaan työhön, ja se tarkoittaa sitä, että aloitetaan siitä, että miksi nyt ylipäätänsä on olemassa joku omat juuret. Tämä on tällainen apuväline. Tällaiset netin sukupuupalvelut, nehän ovat ohjelmistoalustoja, jotka eivät itsessään sitä sukututkimusta tee, ja ne ovat juuri niin luotettavia, kun me käyttäjät sinne niitä tietoja laitetaan. Eli niiden luotettavuus riippuu täysin meistä käyttäjistä. Ja tässä tämän illan esityksessä niin omien juurien taustasta, lähteiden merkinnästä, koska ne on hyvin tärkeä asia kaikenlaisessa tutkimustyössä. Mitä tarkoittaa se, että kun sä aloitat lainaamaan jonkun tekstiä tai jos sä otat sitaatin jostain, mikä ero näillä sitten on ja miten ylipäätänsä tällaiset tekijänoikeudet liittyy sukututkimukseenkin. Ja hieman myös nimiasiaa, ihan sellaisia perusjuttuja niistä, että jos vähän herättelisi niistä samalla tässä aivonystyröitä aktivoisi niiden osalta pikkuriikkisen tietosuojasta, ja älkää huolehtiko, kyllä me päästään sitten omia juuriakin käyttämään. Ja tarkoitus olisi, että mä esittelen niitä ihan konkreettisten oikeiden henkilöiden kautta niitä toimintoja, eli alan lisäämään omaan sukupuuhuni tuonne 1800-luvun loppupuolelle, niin siitä taaksepäin henkilöitä. Yritetään siis pysyä sellaisissa asioissa, että kuka tahansa voi näitä asioita sitten käydä sieltä omista juurista jälkikäteen katsomassa. Tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten ensi viikolla ollaan niin kuin enempi sen käytön parissa. Silloin tutustutaan muun muassa tällaiseen asiaan kuin GEDCOM-tiedon siirtoon ja mitä teknistä siihen liittyy ja miten sellainen, mitä se tarkoittaa ja miten tällainen GEDCOM-tiedosto, mä parista kolmesta ohjelmasta näytän, miten se tiedon siirto sinne omiin juuriin sitten onnistuu ja minkälaisia haasteita siinä voi olla. Ja tässä välissä niin mielellään otan sitten viestiä ja kommenttia vastaan, ohjausta siitä, että minkälaisia asioita juuri sinä haluaisit otettavaksi esille. Tällaisella mennään. Tämän omien juurien taustalla on se, että
Tässähän nyt on jo vuosikausi, ei edes kannata puhua mistään digitaalisesta sukututkimuksesta enää erikseen, koska sukututkimus on niin suurelta osin, ellei jopa lähes kokonaan siirtynyt verkkoon. Ja on tullut kaikenlaisia sukupuuohjelmistoja. Ensimmäiset taisi tulla jo 90-luvulla, mutta tässä viimeisen 5-6 vuoden aikana monet toimijat on aktivoitunut hyvin voimakkaasti täällä Suomessakin, missä on maailmanlaajuisestikin niin hyvin aktiivista sukututkimusväkeä. On ihan mieletön määrä kaikenlaisia hyödyllisiä verkkopalveluita, eli tarkoittaa siis netissä olevia erilaisia palveluja, mutta samalla se ikään kuin se kenttä on hyvin hajanainen, että niitä ohjelmistoja tai siis näitä palveluita löytyy vähän sieltä sun täältä ja siinä ei ole oikein mitään koordinaatiota, mutta tulevaisuudessa varmaan mennään yhä syvemmälle tällaiseen semanttiseen webbiin, mikä on sitten tausta-ajatuksena ollut omissa juurissakin. Ja semanttinen web-kaaviona voisi tarkoittaa esimerkiksi tällaista älykästä tietoverkkoa. Tässä on ihan Wikipedia Commonsin prosessi siitä, että miten esimerkiksi joku seminaari järjestetään. Eli sinä ilmoittaudut sinne, sitten sä saat sieltä välittömästi vaikka sun kännykkääs tiedon, että missä se siirtyy sun karttasovellukseen, milloin se siirtyy sun kalenteriin, ja sitten jos sinne vaikka sun kaverit menee, niin ehkä se seminaari myös syöttää sun yhteystietoluetteloa kännykäs tai sun pädissä, että ketkä kaikki kaverit nyt ovat sitten tulossa tähän tilaisuuteen. Ja samalla siellä seminaarin päässä niin voidaan ottaa se ilmoittautuminen vastaan, etsitään siihen liittyvät systeemit, mahdolliset maksutapahtumat ja katsotaan, että kuka on sun yhteyshenkilö, kaikkea tällaista. Tietoa siis liikkuu hyvin moneen suuntaan. Ja tuolla netissä on yksi aika ihana tällainen sukututkimuspalvelu, tai oikeastaan sukututkimuspalvelu, mutta muuten. Ja katsotaan, että mä saan sen nyt sinne teillekin näkyviin. Ja pieni hetki, niin mä pääsen itse siihen oikeaan ruutuun, niin tuolta. Tässä on yksi esimerkki semanttisesta webistä. Tätä aion muuten käsitellä tämän viikon keskiviikon koulutuksessa sitten laajemmin. Tässä on biografia Sampo, mihin otin nyt sitten keskushenkilöksi tasavallan presidentin rouva Jenni Haukion. Ja millaisia verkostoja Jenni Haukio muodostaa, jos puhutaan nyt lähinnä kirjallisuuskontekstissa, koska hän edustaa kirjallisuutta ensisijaisesti tässä biografia Sammossa. Eli hän sitten siviilielämänsä kautta hän tietysti kontaktoituu muun muassa Sauli Niinistöön ja edelleen Sauli Niinistön kollegoihin, edeltäjiin, haastajiin, näin edespäin. Ja toisaalta hän sitten kontaktoituu siellä kirjallisuudessa vaikka Emmaa Nummiseen tai Anselm Holloon, Paavo Haavikkoon ja tavallaan mutkan kautta jopa James Deaniin. Tällaisia mielenkiintoisia verkostoja suosittelen piirtämään ihan omista sukulaisista. Ei tarvitse olla tasavallan presidentin rouva, että sinusta voisi tällaisen piirtää. Voit aloittaa itsestäsi ja miettiä, että ketkä kaikki ovat elämässäsi vaikuttaneet esimerkiksi nyt sitten vaikka harrastustoiminnan tai sitten työelämän kautta sinuun tai vaikka sinun isovanhempiisi ja katsoa sitten, että minkälaisiin erilaisiin yhteyksiin sitä kautta päädytään. Eli tällainen on semanttinen web. Täältä voitaisiin sitten lähteä aina
pidemmälle ja pidemmälle tutkimaan näitä asioita ihan samalla tavalla kuin sukututkimuksessa, eli että meillä on joku maantieteellinen ympäristö, ja niin kuin täällä alalaidassa näkyy, meillä on sitten myös aikajana. Siellä alkaa aikajana siitä, kun hän tulee ylioppilaaksi urallaan, ja tämä kulttuurillinen aikajana alkaa sitten siitä, kun hän on ensimmäiset runonsa saanut julkaistua. Tällaisia kaikkia voi ihan käsin piirtää, mutta sitten kun meillä on tällainen joku omat juuret -sovellus, niin silloin meillä olisi tarkoitus se, että me pystyttäisiin sen sovelluksen kautta saamaan aikaan tällaisia erilaisia verkostonäkymiä tai tietoa näistä verkostoista. Toinen erittäin suosittu semanttisen webin palvelu on Sotasampo, missä sitten yksi yksittäinen viime sotien veteraani tai sankarivainaja sitten yhdistyy erilaisiin joukko-osastoihin, erilaisiin päiväkirjoihin, erilaisiin paikkoihin ja aikajanoihin, sotasampo.fi. Siinähän lukee jo AO-sivun pääsivulla, että talvi- ja jatkosota semanttisessa webissä. Niinhän se ihan oikeassa elämässäkin on, jos unohtetaan tietokoneet, että me muodostamme sellaisia kudelmia. Me ollaan hirveän moniin eri asioihin yhteydessä. Hirveän monet asiat vaikuttaa meihin. Ja perinteisessä sukututkimuksessa on yleensä menty sellattiin hyvin suoraviivaisesti, eli me edetään ajassa eteen tai taaksepäin. Me ei välttämättä vilkuilla kauheasti sivulle. Ja omien juurien yhtenä ideana silloin, kun sitä Suomen sukututkimusseuran juhlavuoden hankkeena 2017 aloitettiin tosissaan vetää eteenpäin, niin oli juuri se, että saataisiin lisää ymmärrystä tällaisista henkilöistä ja suvuista osana sellaista paikallista yhteisöidentiteettiä. Ja sitten taas tällainen vähän tylsempi tekninen agenda on se, että omat juuret on Suomen sukututkimusseuran ylläpitämä palvelu, ja Suomen sukututkimusseuran ympärillä on aika mahdoton määrä kaikenlaisia nettipalveluita. Jos tuolta vasemmalta ylhäältä kurkataan, niin siellä on jäsenpalvelusukuhaku. Sitten meillä on HISKI, joka on kaikille avoin. Meillä on tällainen Isotammi-hanke, jota Pekka Valta projektiryhmineen vetää, joka on tällainen, tutkitaan teknisesti, mitä kaikkea sukuasioista voisi saada selville. Meillä on meidän omat kotisivut. Hakomeil meillä tarkoittaa käytännössä esimerkiksi sitä, että jos saat jäsenkirje Jalmarin meiltä tai jos saat tällaisen jonkun tiedottavan markkinointiviestin meiltä, niin se menee tällaisen tietyn palvelun kautta. Sitten meiltä löytyy netistä YouTube-kanava, podcastit, löytyy Instagram, Facebook-sivu ja Twitterissä ollaan aktiivisesti mukana. Ja Flickr on tällainen Yahoon omistama palvelu, jossa on sitten seuran valokuvia valtava määrä vuosien varrelta erilaisista tilaisuuksista. On Kenos-lehti, aikakauskirja Kenos, joka on ilmestynyt jo vuodesta 1930 lähtien. Ja näiden lisäksi sitten erilaisia kirjastotietokantoja ja meidän omaa verkkokauppaa. Näiden kaikkien materiaalia olisi sitten jossain välissä siinä omissa juurissa tarkoitus hyödyntää, jos ei niitä nyt sitten ihan vielä ole siellä hyödynnettynä. Tosiaan niin voitte miettiä, että Suomen sukututkimusseuran ympärillä on todella paljon erilaista teknistä härpäkettä, ja nämäkin kaikki vaikuttaa sitten tavalla tai toisella toisiinsa. Mutta ei koskaan pitäisi sitten tehdä sellaisia asioita, vaan asioita sen takia, että voi tehdä.
olen joskus entisessä elämässä, kun 25 vuotta oli tietokoneiden ja niiden palveluiden ja kännyköiden parissa puuhaamassa, niin että Suomessa on hirvittävästi hyviä teknisiä ratkaisuja, mutta sitten monesti se ongelma on se, että ne on hienoja teknisesti, mutta kukaan ei halua käyttää niitä. Omisjuuris ei ollut tarkoitus luoda jotain sellaista systeemiä, että se on teknisesti hieno, mutta kukaan ei haluaisi käyttää sitä, vaan tarkoitus oli nimenomaan tehdä helppokäyttöinen palvelu, mihin kuka tahansa ilman mitään teknistä osaamista voi sitten tallettaa näitä omia sukututkimustuloksiaan tai paikallishistoriatuloksiaan ja sitten myös saada ne muiden näkyville hyvin helposti. Eli että ihan konkreettisesti pystyisi sitä sukututkimusta sitten esittämään ja jopa tekemään siinä palvelussa. Onhan näitä palveluita ollut tosiaan, niin kuin sanoin, jo 90-luvulta taitaa olla yksi ranskalainen palvelu, mutta omissa juurissa se, että miksi sä nyt haluaisit ehkä valita omat juuret, on se, että se on ensinnäkin suomalainen, Suomessa tehty, se on hyvin helppo ja turvallinen, sen tarkoitus on mahdollistaa tällainen tarinallisuus sukuasioissa ja paikallishistoriallisesti. Sen kautta voi olla sitten muihin sukututkijoihin tai asiasta kiinnostuneisiin yhteydessä. Ja sitten sä pystyisit tekemään niistä omista sukujuurista itses näköisen. Et se ei ole kenenkään muun näkemys sinun juuristasi, vaan se olisi ihan sen näköinen, kun susta itsestäsi tuntuu, ja jos minulla on vaikka teidän jonkun kanssa samoja sukujuuria, niin minä voin niistä ihan samoista asioista tehdä taas sitten itseni näköisen kokonaisuuden. Painottaisin tässä tähän kysymykseen vastauksena, että miksi ilmainen, helppo, suomalainen, kaikille avoin. Eikä vaadi teknistä osaamista, eikä minkään ulkomaan kielen osaamista. Jos haluat, tätä voi käyttää ruotsiksi ja englanniksi. Taustalla on sitten ollut sellaisia tekijöitä, että kaiken järjen mukaan niin nämä kuvassa näkyvät ihmiset ja muut mukana olleet myös tiesi, mitä ovat tekemässä. Eli siellä on ollut Pohjanmaalta Erkkilän sukuseura, on ollut Härmäseuran sukututkijat ja Himangan kotiseutuyhdistys. Organisaatioita ja henkilöitä, jotka on vuosikymmeniä osa tehnyt sukututkimusta ja varmasti tietää, mitä sukututkimus on, mikä siinä on olennaista ja mikä on vähemmän olennaista. Teknisesti se on tehty tuolla Oulun puolessa ja voitaisiin vaikka tällainen mikäs tämä nyt on, avainlippu sitten niin hommata tälle palvelulle, koska se on täysin suomalainen. Projektipäällikkönä oli nyt vuodenvaihteessa Suomen sukututkimusseuran puheenjohtajuudesta luopuva Teppo Ylitalo, ja ylläpitäjänä on sitten Suomen sukututkimusseura, ja samoin sen kehittäjänä. Omisjuurissa on kolmenlaisia sivuja. Tarkoittaa sitä, että meillä on sivu, kun olet sinne kirjautunut käyttäjäksi, mihin sä kirjaat henkilöitä, siis yksittäisiä henkilöitä. Sitten on sivu, mihin sä kirjaat paikkoja. Ja sitten on yhteisösivu. Nämä kaikki kolme linkittyy toisiinsa, eli yhteisö voi kuulua johonkin paikkaan, henkilö voi kuulua yhteisöön ja paikkaan ja niin edespäin. Ja tämä yhteisö, se on esimerkiksi vaikkapa joku sotilasjoukko-osasto. Se voi olla vaikka Jyväskylän tyttölyseon opiskelijat 1931 vuodelta. Se voi olla jonkun työpaikan työntekijät, vaikka Tampellan työntekijät 1900-luvun alusta, tai sitten sä voit keksiä ihan oman yhteisön, vaikkapa kaikki Lapin nimismiehet, tai vaikkapa kaikki Kainuun kruununvoudit,
tai vaikkapa sellainen yhteisö, missä olisi kaikki sinun omat sukulaiset, jotka olivat aviottomia lapsia. Ja silloin kun sä teet tällaisia yhteisöjä, niin sitä voisi ajatella, että silloin sä pystyisit alkamaan tutkimaan, että minkälaisia asioita on, jotka yhdistää näitä henkilöitä, vai onko sellaisia, minkälaisia johtopäätöksiä voisi tehdä. Näistä henkilöistä voidaan sitten ottaa esille tällainen lähisukunäkymä ja sukupuu, ja henkilöihin, paikkoihin ja yhteisöihin voidaan lisätä tarinaa ihan niin paljon kuin sielu sietää, eli sille ei ole mitään merkkimäärää tai sivumäärää, että kuinka paljon sä sinne sitä tarinaa pystyt laittamaan, että se on ihan sinusta itsestäsi kiinni. Ja omista juurista voi suoraan hakea lisätietoja sitten näistä kuvassa mainituista palveluista, esimerkiksi tuosta äskeisestä biografiasammosta. Ja sitten tämä jännä juttu on tämä tulkinnallisuus. Eli omat juuret on netin sukupuupalvelu, jossa tehdään tällaista yhtä isoa sukupuuta. Tarkoittaa sitä, että siellä on yksi ihminen yhden ainoan kerran. Ihan samalla tavalla kuin reaalimaailmassakin meitä ihmisiä on vain tämä yksi ainokainen. Jos minä lisään sinne nyt jonkun henkilön, niin mä lisään hänet sitten niillä tiedoilla, mitä minulla on käytettävissä ja sellaisilla nimimuodoilla, kun minä haluan hänet sinne laittaa. Ja sitten jos se sama henkilö osuu sinun sukupuuhusi tai olet muuten hänestä kiinnostunut, niin sitten kun sä löydät sen henkilön sieltä omista juurista, minkä joku toinen on lisännyt, niin sä voit muuttaa sen henkilön tietoja, esimerkiksi nimiä, paikkoja, päivämääriä, ilman että se vaikuttaa siihen minun alkuperäisesti lisäämään tietoon. Ja tällöin puhutaan tällaisesta kuin tulkinnasta. Ja näitä tulkintoja voi olla vaikka kuinka monta. Tämä on sellainen, että se toivottavasti selkeää sitten, kun mä sen konkreettisesti tässä aikanaan näytän. Se on varmaan sellainen, että mun on vaikea saada sitä sanoin selostettua, se pitää nähdä, mutta se on todella näppärä tämä tulkinta. Omisjuuris ollaan netissä, se on kaikille avoin palvelu. Ne tiedot siellä näkee, vaikka et olisi omien juurien rekisteröitynyt käyttäjä. Sen takia sinne elävien henkilöiden tietoja laitetaan vain heidän nimenomaisella luvalla, piste. Mutta sitten sä voit esimerkiksi, jos et halua, että omat tietosi tai vaikka puolisosi, lapsesi tiedot siellä, että ne voit niin kuin laittaa ne sinne, jos sinulla se lupa muilta on. Mutta jos haluat, niin voit merkata sen lisäksi nämä tiedot yksityiseksi. Eli että ne eivät näy kenellekään muulle kuin sinulle itsellesi. Katsotaan sitäkin tuossa sitten aikanaan. Voit pitää yhteyttä muihin käyttäjiin, eli henkilöissä, paikoissa ja yhteisöissä on jokaisessa tällainen keskustelukenttä. Ja sitten pitäisi, kun se tulee valmiiksi, niin ainoa tällainen pieni ero saattaa jatkossa olla se, että Suomen sukututkimusseuran jäsenille niin olisi luvassa tällainen kuvien tallennus Topoteekkiin, mutta tästä me varmaan sitten kerrotaan vasta ensi vuoden puolella. En mene siihen tarkemmin. Se tulkinta siis tarkoittaisi tätä, että yksi ainut ihminen voisi näyttää ulospäin noilta kaikilta parilta kymmeneltä ihmiseltä. Sen mukaan, kuka niitä tietoja katsoo. Eli minullehän on tietyn niminen ja tietyssä paikassa tiettyyn aikaan syntynyt, mutta jos sinä olet sitä mieltä, että se nimi ei ole sama kuin mitä minä olen tuonne omiin juuriin tallettanut, niin sinä voit tehdä hänestä tulkinnan. Silloin se henkilö näkyy sinulle juuri sen nimisenä, kun sinä haluat, ja se ei vaikuta siihen, miten minä ne tiedot sitten näen.
tästä lupasin, että tämä katsotaan sit vasta ensi kerralla. Ketcom-tuonti on siis mahdollista, että jos sinulla on jo tuolla sukututkimusohjelmassa, niin kuin varmaan useilla teistä on, sitä informaatiota, niin ei tarvi niitä henkilöitä yksitellen lähteä naputtelemaan hitaasti tänne omiin juuriin, vaan voit siinä omassa sukututkimusohjelmassa tehdä tällaisen Ketcom-tiedoston ja sitten tuoda ne tiedot tänne omiin juuriin. Siihen liittyy sellaisia tiettyjä pikkuongelmia tai en tiedä ongelmia, mutta haasteita, niin niitä katsotaan sitten tosiaan myöhemmin tarkemmin. Tästä voisi sitten sanoa, että toivotaan, että omat juuret myös kehittyy jatkossa, ja se on teistä käyttäjistä sitten kiinni. Suomen sukututkimusseura ottaa varmasti hyvin mielellään kaikenlaisia kehitysehdotuksia vastaan, jotta siitä palvelusta tulisi sellainen, että se käyttäjiä mahdollisimman hyvin sitten hyödyttäisi. En uskalla luvata, että kaikkia ehdotuksia voidaan toteuttaa, mutta jokainen ehdotus kyllä käydään tarkkaan lävitse ja mietitään, että pystytäänkö sitä sitten vaikka muunnetussa muodossa tuottamaan. Katsotaan miten siinä sitten käy, kun siihen asti päästään. Katsotaan, jos mä kurkkaan tuolta, niin oli chattiboksissa viesti ilmeisesti, että mitä siellä on, vai saitko Mikko sinä sen jo hoidettua? Ehditkö Mikko kommentoida? Pieni hetki, niin mä tuosta... Kysymys oli nyt sotilaista. Joo. Miten sotilaat on huomioitu? Okei, tämä jostain syystä nimittäin näyttänyt mulle tätä chattiboksia. Nyt vasta sain. Joo, Leenalle sellainen, että ei sotilaissa oikeastaan mitään sen kummempaa huomiota tavallaan tarvita. Eli käytännössä se varmaan tarkoittaisi sellaista, että jos sinulla olisi vaikka Leena joku esi-isä, joka on palvelunut vaikka sitten Porillään niin jalkaväkirykmentissä, niin sä luot sinne ensiksi, ellei sitä ei ole luotu, niin tällaisen yhteisön kuin Porinläänin jalkaväkirykmentti. Ja sen jälkeen määrittelet, että tämä tietty henkilö kuuluu sellaiseen yhteisöön. Ja sitten kun me muutkin lisätään sinne henkilöitä, jotka kuuluu tällaiseen yhteisöön, niin vähitellen meillä on siellä sitten yhteisön alla lista henkilöistä, jotka ovat siinä komppaniassa tai rykmentissä tai jossain osastossa palvelleet, ja sitten taas pystytään heitä sieltä käsittelemään. Eli tämähän ei ole siis millään tavalla valmis palvelu vielä, vaan täältä löytyy niitä tietoja, mitä me käyttäjät olemme itse tänne lisänneet. Ja tässä kannattaa sitten ajatella, että sä hyödytät mahdollisesti satoja muita käyttäjiä sillä, kun sä luot sinne vaikka jonkun yhteisön ja aloitat sen homman. Ja sen lisäksi tosiaan, että noista yhteisöistä vielä vaikka sitten tarkemmin palaankin niihin, niin voisi tulla sellainen mieleen, että okei, meillä on nyt sitten siellä vaikka Karjalan jääkärirykmentti, tällainen sotilasosasto 1700-luvun lopulta, 1800-luvun alusta. Ja me lisätään sinne sitten niitä kavereita, jotka ovat tällaisessa rykmentissä palvelleet. Mutta sitten toisaalta me voitaisiin tehdä tällainen itseämme varten oleva yhteisö, jossa olisi vaikka kaikki omat sotilasesi-isät tai sotilassukulaiset. Tarkoitan sitä, että oli he sitten Ruotsin vallan alla autonomian aikana tai itsenäisyyden aikana viime sodissa vaikka palvelleita, niin voitaisiin sitten ruveta tutkimaan oman suvun sotilaita ja löydetäänkö me heistä esimerkiksi jotain yhteistä, keski-ikä, kuinka hyvin he selvisivät tästä raskaasta sotaelämästä ja kaikkea tällaista, että omien juurien pitäisi se sitten mahdollistaa. Mut hei,
Älkää hermostuko, mä pääsen kyllä itse asiaankin, mutta mä tosiaan toivon kärsivällisyyttä siinä, että me käsitellään tällaisia taustajuttuja. Jos luot oman ryhmän, näkyykö se kaikille, kysyy Kaimani Juha. Jos haluat, se näkyy kaikille. Paikat ja yhteisöt voi myös määritellä yksityiseksi. Eli eivät näy silloin, jos olet määritellyt, että se on vaikka Juhan sotilaat, niin silloin se ei näy yhtään mihinkään, paitsi tietysti sinulle itsellesi. Tuolla netissä on opastusvideoita, YouTubessa siis, Facebookissa on Omat juuret -ryhmä, ja jäsenviesti Jalmarissa yritetään, on ollut tänä vuonna vinkkejä, ja varmaan ensi vuonnakin yritetään sinne niitä sitten aina muistaa laittaa. Ja näissä opastusvideoissa tuolla YouTubessa, mitkä ovat siis täysin vapaasti katsottavissa, niin niissä esitellään samoja asioita, mitä tänään ja ensi maanantaina näytän, että niitä voi sitten hyvin käyttää muistin tukena. Eli ihan selkeällä, no minun suomen kielellä, niin saa sitten tuota tukea, niin seuran jäsenneuvojan puhelimesta, mikä on tiistaisin ja torstaisin 18.17. auki sitten. Ja aina voi lähettää sähköpostia, ja kuka teistä nyt Facebookissa on, niin sieltä voi sitten etsiä tämän Omat juuret -ryhmän. Korostetaan sitten vielä tätä. Kuuntelijoista ja myöhemmin katsojista varmaan merkittävä osa on jo, kiitos vaan, seuramme jäseniä. Ja muistathan nyt, että jos marras-joulukuussa liityt Suomen sukututkimusseuraan ja maksat tämän jäsenmaksun, niin seuraava jäsenmaksu tulee vasta vuonna 2022. Eli tässä saa tämän marras- ja joulukuun sitten kaupan päälle. Niin, Omat juuret ei vaadi seuran jäsenyyttä. Se on aina ilmainen ja kaikille avoin. Voi olla, että jatkossa keksitään seuran jäsenille jotain pikkukivaa sinne, mutta kaikki perusteet tulee kuitenkin pysymään täysin avoimena. Mitään maksukortti- ja luottokorttisysteemejä ei ole harkinnassa, eikä tuolla ole edes sellaista tekniikkaa taustalla, mikä niitä vaatisi. Noi oli niitä perusasioita, ja seuraavaksi aion mennä sitten tällaiseen vähän niin kuin taustuttavaan juttuun, koska niin kuin sanoin, niin mikä tahansa nettipalvelu ja mikä tahansa sukukirja, se on just niin hyvä, kun se tekijä haluaa sen olevan. Ja yksi, millä sukututkimuksen tasoa pystytään selkeästi parantamaan ja niiden tietojen vertailua parantamaan, niin ovat ehdottomasti lähdemerkinnät, joka tarkoittaa sitä, että sä kerrot, mistä sä olet löytänyt ne tiedot. Aina kun sä lisäät vaikka tänne nyt sitten sen, vaikkapa nyt sitten sen jonkun ruotusotilaan, niin sä kerrot sitten, että mistä tällainen asia ilmenee, koska se helpottaa sun sukututkimuselämää sitten myöhemmin. Sä löydät lisätiedot myöhemmin helpommin. Itseä ainakin korpeaa ihan mahdottomasti, kun on yli 30 vuotta tätä hommaa tehnyt, ja erityisesti alkuvaiheessa niin merkkasin vaan tietoja ylös, mutta arvatkaa vaan, laitoinko niitä lähteitä ylös. Ja nyt on siellä alkupään jutuissa niin muutamia sellaisia mielenkiintoisia tapauksia, että mun mielikuvitus ei ole riittänyt niiden asioiden keksimiseen, mutta toisaalta mä en tiedä, mistä mä ne asiat on sitten löytänyt, kun ei ole niitä lähdemerkintöjä. Ja tää on ihan tällaista akateemista tekstiä. Mitä vakavammin tämän asian ottaa, niin tietysti aina mukavampaa sä tavallaan kerrot silloin, että sä hallitset tämän asian, mitä sä oot tekemässä. Ei me nyt oteta tätä sukututkimusta kuitenkaan ihan haudan vakavasti siinä mielessä, että sukututkimus on kuitenkin meille kaikille varmaan sellainen rakas harrastus, niin ei tästä tarvitse tehdä mitään sellaista
pakkopullaa, mutta parhaimmillaan se tosiaan niin toimii tällä tavalla, että se lähteiden käyttö osoittaa, että sä tiedät, mistä sä kirjoitat, mistä sä puhut. Ja alkuperäiset lähteet olisi ne parhaat lähteet. Vaikkapa Hiski-tietokanta, okei, on se tavallaan lähde, mutta se ei ole alkuperäislähde, koska Hiski on osin tulkinnan tulkintaa. Eli se alkuperäinen lähde on se alkuperäinen kastettujen kirja tai vihittyjen ja haudattujen luettelo. Ja jos sä nyt mietit vaikka jotain sanomalehtiartikkeleita, niin kyllähän lehdissä on maailman sivu ollut epätarkkuuksia, jos ei nyt suoranaisia valheita, mutta siellä saattaa etu- tai jopa sukunimikin olla pikkasen sinne päin, ja ajankohdat saattaa olla vähän sinne päin, kun mennään vähän vanhempiin lehtiin. Eli aina pitäisi pyrkiä siihen alkuperäiseen lähteeseen käsiksi, koska sieltä voi löytyä sitten hyvinkin mielenkiintoisia juttuja ilman, että huomaatkaan. Ja ihan lyhyesti näytän tästä nyt sitten teille tuon, että miten tämä homma toimii tai kuinka helposti sen nykypäivänä saa toimimaan. Ihan pikku hetki, niin mä tässä taustalla tuolta avaan pari juttua, niin voidaan sitten katsoa niiden perusteella. Otetaanpas tuolta näin, että ne on tuossa valmiina esillä. Ja ihan tällaisia huomioita, että kuin helpoksi tämä on nykyään tehty. Tässä pitäisi nyt teille näkyä Tornion lehti, joka ilmestyi täsmälleen 100 vuotta sitten, tiistai marraskuun 23. päivä. Ja jos sinulla nyt täältä löytyy sitten vaikka tuo kuolin ilmoitus sukututkimukseen, eli talon vanhus Petter August Oravainen on kuollut, ja käytät tätä tietoa kuolin tietona, että oletetaan, että rippikirjaa esimerkiksi ei olisi saatavilla, niin sanomalehtiarkistossa, niin tuolla vasemmassa reunassa, kun on tämä valikko, tällainen työkalurivi, siellä on tuollaiset lainausmerkkien kuvat. Siitä kun klikkaa, niin saa ihan valmiin viitteen, minkä voi sitten viedä omiin juuriin. Eli kopioit tämän kaiken tekstin omiin juuriin tuon vainajan kohdalle, eli tässä tapauksessa tämän Petteri August Oravaisen kohdalle, eli tosta. Ei voisi paljon helpompaa olla enää tämä viitteen teko. Silloin, kun minä vaikka myöhemmin osun tai joku muu meistä osuu tähän kyseiseen henkilöön ja ihmettelee, että mistäs nyt tällainen tieto on, että hän on tuolloin kuollut, niin on helppo käydä toteamassa se, että kuolin ilmoituksessa nyt ainakin näin sanotaan. Toinen on tämä varmasti kaikkien teidän käyttämä digihakemisto. Ja täällä nyt sitten avasin tällaisen jonkun vanhan kartan Pietari Praahen kreivikunnasta ilmeisesti vuodelta 1649. Ja täällä kun on sitten tällaisia talonpaikkoja ja sun muita tarkkaan merkattu, niin jos tätä haluaisit sitten käyttää lähteenä, siellä taitaa olla Mikkelin kirkko tuossa, niin digihakemistossa se löytyy tuosta ylhäältä, missä lukee tuossa kohtaa lähdeviite. Ja siitä kun klikataan, niin tämä jopa tummentaa tämän suoraan, eli hiiren oikealla näppäimellä voidaan sitten ottaa tämä valikko esiin ja kopioida se lähdeviite sitten sinne tutkimukseen omiin juuriin. Suosittelen lämpimästi. Nämä voi muuten olla sellaisia, että esimerkiksi tällainen kartta, kun tämäkin löytyy tällaisesta vähän erikoisemmasta kohtaa digitaaliarkistoa, niin voipikin olla, ettei sitä sitten uudestaan löydä, vaikka näin kauniisti sen on joku päivä sitten
itselleen käynyt esille ottamassa. Muistetaan ne lähdeviitteet ja suosittelen tosiaan noita alkuperäisiä lähteitä, koska sieltä voi yllättävää kyllä löytyä sellaisia asioita, joita et sitten ehkä muualta löydä. Sitten se, että kun sinnehän pystyy lisäämään tarinaa vaikka kuinka paljon, niin parasta olisi tietysti, että sä aloitat niitä omia sukutarinoina kirjoittaa ihan omin sanoin, ja kaikki osaa kirjoittaa, siitä ei ole epäilystäkään. Ei pidä välittää, että vaikka olisi joku tuota, noisi tällainen lukihäiriö tai joku, ettei tuntuu, ettei se teksti oikein tuu, niin ei silloin väliä oikeasti. Kirjoittakaa ihan omin sanoin omaan tyyliin, se on parasta mahdollista. Ja niin pientä tarinaa ei ole, etteikö sitä kannattaisi ylös laittaa. Mutta se, että voitko sä sinne siirtää jonkun toisen tekstiä vaikka jostain blogista, niin et voi, koska julkaistulla tekstillä on aina tekijän oikeus. Ja se tekijän oikeus muodostuu sillä hetkellä, kun sinä julkaiset sen tekstin niin, että muutkin sen näkee. Jos se siis löytyy jostain päin nettiä, se on julkaistu, ja sen jälkeen sinulla täytyy olla sen tekijän lupa siihen, ellei sitä ole siellä sivulla sitten selkeästi merkitty, että jollain tällaisella koodauksella, että nämä tiedot ovat vapaasti käytettävissä. Ja julkaistun tekstin tekijän oikeus on sitten 70 vuotta sen henkilön kuolemasta. Ihan omaan käyttöön toki voit kopioida, mutta omat juuret ei ole omaa käyttöä, koska se näkyy sitten siellä kaikille. Eli ei käytetä muiden tekstejä, ellei meillä ole siihen lupaa. Ja mä vähän veikkaan, että jos nyt ajattelee tätä sukututkimusten kenttää, niin aika harva esimerkiksi sukututkimus blogin pitäjä tai tällaisen sivuston pitäjä, niin aika harva kieltäytyy siitä, että etteikö hänen tai heidän tekstejään saisi lainata. Ja jos ei sellaista lupaa heltiä, niin sitten pikku vinkkinä, että ainahan tuonne omiin juuriin voi laittaa linkin sitten siihen tarinaan, jos se netistä löytyy. Toi kannattaa muistaa sitten jokaisen teistä. Eli aina kun te luotte jotain kirjallista tuonne nettiin tai taiteellista, niin teille tulee siihen tekijän oikeus. Jos te olette sinne vaan nimen alle laittaneet, että minä tämän kirjoitin. Eli sitä ei mistään erikseen tarvitse ruveta hakemaan. Et jokaisen meidän tekstejä, niin me muut emme saa niinku ristiin niitä tekstejä lainailla ilman lupaa. Ja no, tämän voisit myöhemmin käydä lukemassa tämän tekstin. Ehkä tämä nyt ei ole niin kauhean olennaista tässä sukututkimuskontekstissa. Ja tosiaan 70 vuotta sen tekijän kuolemasta on kirjallisuudessa se kirjailijan kuolemasta niitä tekijän oikeus voimassa. Ja jos sä tosiaan ihan itse sitä tekstiä siellä omassa kotikoneessasi pidät ja muuta, niin siihenhän ei nyt kukaan puutu, mutta omat juuret ei ole sellaista, että se tieto olisi vain sun omalla koneella, vaan se on kaikkien muidenkin näkyvissä, niin silloin täytyy muistaa näitä asioita noudattaa. Sitten on vielä tällainen siteeraus, mistä varmaan akateemiset tietää jo valmiiksi, akateemisesti koulutetut. Eli sillä sä ikään kuin vahvistat omia näkemyksiäsi. Laitat lainausmerkkeihin sen sitaatin ja ilmoitat, mistä teoksesta ja kenen teoksesta ja mistä sivulta, miltä sivulta se sitaatti on. Ja sen täytyy olla niin kuin tarpeellinen, eli sillä sitaatilla sä esimerkiksi kerrot siitä, että mitäs mä nyt tässä keksisin, että tämän talon nimi on
Kouvo. Ja Kouvo tarkoittaa karhua, kuten Sirkka Paikkala, tällainen kuuluisa Kotuksen nimistön tutkija, niin tässä ja tässä kirjassa tällä ja tällä sivulla toteaa seuraavasti. Eli sitaatilla voidaan tällä tavalla vahvistaa sitä omaa näkemystä. Sitten on itse asiassa tällainen, minkä voisin ottaa tähän yhteyteen esille. Kun tehdään tällainen sukuluettelo, joka tarkoittaa sitä, että se on esimerkiksi jälkipolvitaulu, julkaistaan sukukirja, missä on Olavi Pääkkösen syntynyt vuonna 1600, niin kaikki hänen jälkeläisensä vuoteen 2000 saakka. Niin sillä jälkipolvitaulustolla on tällainen luettelosuoja. Tätä noudatetaan sukututkimuksessa tosi kurjasti. Eli kun joku julkaisee tällaisen sukukirjan, niin hetken päästä ne tiedot ovat jo sitten jossain netin sukupuupalvelussa, mutta ihan tiedoksi tällainenkin on olemassa. Siitä saa netistä sitten tarkempaa tietoa, jos haluaa, tai vaikka sitten minulta myöhemmin. En mene tähänkään nyt sitten tämän enempää. Ja yli 50 vuotta vanhat valokuvat ovat vapaasti käytettävissä, jos ne eivät ole teoksia. Ja mikä on sitten teos, niin sen määrittelee viime kädessä oikeusistuin. Se, että kun on vaikka jotain tällaisia finna.fi-palvelu, mistä löytyy vaikkapa 100 vuotta vanha kuva digitoituna, ja sitten siinä lukee alla, että ei saa käyttää tai maksullinen käyttö, vaikka se kuva on niin vanha, niin se johtuu siitä, että jos vaikkapa joku museo digitoi jonkun kuvan, niin heille syntyy tekijänoikeus siihen digikopioon. Ja monet pienet laitokset ovat digitoineet valokuvakokoelmiaan, mutta niiden käyttö saattaa olla maksullista yksinkertaisesti siitä syystä, että se digitointi on maksanut sille museolle X euroa, eikä he saa sitä X euroa mistään muualta takaisin kuin myymällä niitä digioikeuksia. Mutta ihan vinkiksi, että jos johonkin tarvii kuvia saada vaikka ihan kaupalliseen käyttöön, niin Finnan kautta museoviraston kokoelmista suurin osa kuvakokoelmista vanhoista niin on sellaisia, että niitä saa, jos et muokkaa sitä kuvaa, niin saat käyttää ihan ilmaiseksi vaikka kaupallisiin tarkoituksiin, kunhan se lähde merkitään, eli että se on museovirasto. Minäpäs kurkkaan tuohon seinälle appiukon tekemään kelloa. Päästään vähitellen sinne omiin juuriin saakka. Nimistä sen verran, kun ne on sellaiset, mitä näissä netin sukupuupalveluissa saattaa aiheuttaa joskus hämminkiä. Ja kannattaa muistaa tuollainen asia, että Suomessa asiakirjojen kieli oli todella pitkään muu kuin suomi. Ne oli ruotsinkielisiä, ne oli joskus venäjänkielisiä, aikoinaan latinankielisiä, on niitä kirjoitettu ranskaksi ja saksaksikin täällä. Ja sen suomea puhuneen suomalaisen väestön nimet, oli ne niiden etunimi, patronyymi, sukunimi, paikan nimi, niin se piti jotenkin saada säädettyä siihen asiakirjaan sillä vieraalla kielellä. Ja hyvin pitkään ei ollut mitään virallista oikein kirjoitusta. Että tällainen oikeaoppinen kieliasu suomen tai ruotsin kielessä, niin se on ihan tuon viimeisen 100 vuoden juttuja. Siinä on hyvä esimerkki tuolta ihan alkuajoilta. Toi VA tarkoittaa valtion arkisto, ja sitten se on tuollainen mikrofilmirullan numero, jos mä nyt oikein muistan. Anteeksi, signum numero ja sivun numero. Eli sieltä löytyy Voudin tileistä Asikkalasta ja Kalvolasta löytyy Jeppe ja Kauppi, vai ovatko ne Jaakoppi vai
ja Gop, keitä nämä miehet nyt on. Eli siinä on yksi ainoa henkilö kyseessä, ja Asikkalassa se nimi on muutaman vuoden välein onnistuttu kirjoittaa 4 eri tavalla, ja Kalvolassa sitten peräti 5 eri tavalla. Jos sitten ajatellaan, että miten sä kirjaisit tämän henkilön nimen ylös, niin omissa juurissa ehkä valitsisin joko noista yhden muodon, tai sitten tekisin hänestä vaikka sitten tästä alemmasta kaverista vaikka sitten, jaa, enpä osaa sanoa, minkä osaisin laittaa, mutta omissa juurissa sinne tarinakenttään, niin voisit sitten laittaa nämä kaikki nimimuodot ja tarinakentän lähdeviitteeksi sitten nämä kyseiset Woudintilien signumit. Jos joku sanoo, että kirjoita se nimi niin kuin se on siinä alkuperäisessä asiakirjassa, niin sitten pitää heti hoksata kysyä, että niin missä niistä. Koska niin kuin näkyy, niin se nimi voi vaihtua hyvinkin monella tavalla. Ja Sirkka Paikkalalta on tällainen mun mielestä tosi hauska esimerkki Kanta-Hämeestä, missä on sitten vanhimmissa Woudintileissä niin erään Vincentin nimi kirjoitettu 4 eri tavalla. Noin nyt pikkasen muistuttaa noin 3 ensimmäistä toisiaan, mutta joka tapauksessa niin pieniä eroja tuossa nimenkirjoitusmuodossa on, mutta mä en tiedä, onko joku teistä mun esittämänä nähnyt tämän esimerkin, mutta voitteko arvata, millainen oli todennäköisesti hänen arkikäytössä ollut nimimuotonsa, eli se, mitä aikalaiset hänestä käyttivät. Sirkka Paikkala on tutkimuksessaan päätynyt siihen, että eräässä sakkoluettelossa ollut nimimuoto olisi se oikea, eli hän olisikin ollut Senssi Jönsson. Itse olisin arvioinut, että hän olisi ollut esimerkiksi Vinski tai Sentti, mutta ei toi Senssikään nyt ihan ensimmäisenä tullut mieleen. Eli nämä nimiasiat on hyvin paljon monimutkaisempia, mitä ikinä ajatteliskaan. Ei ole olemassa sellaista yhtä ainutta, pääsääntöisesti ei ole olemassa yhtä ainutta nimimuotoa, mikä kattaisi sitten kaiken mahdollisen. Katsotaan, tuolta tuli sitten vissiin kysymys, mutta tämä softa taas nyt ei meinaa tuossa. Vissa, hieno huomio. Mainitaan nimellä Vissa. Joo, se on vähän, että miten sä haluat sen normalisoinnin tehdä, että siinäkin ajaudutaan sitten siihen ongelmaan. Olet varmaan ihan oikeassa, että Jakob Jönsson esimerkiksi sitten, että jos se normalisoidaan, että onko se Jaakoppi, Kauppi vai Jaakko. Suosittelen tutustua tuolta Suomen sukututkimusseuran sivuilta löytyviin nimistöartikkeleihin. Sieltä löytyy sitten tietoa siitä, että millaisia nämä nimimuodot oli eri puolilla Suomea. Eli tällaista tutkittua, valmista tutkittua tietoa on hyvinkin runsaasti. No sitten ihan vaan mietin tämmöisyyn tällainen, että sama koskee sitten talojen kautta tilojen nimiä, miten se nyt sama asia kai tämä nyt tässä yhteydessä on. Tuollaisesta talosta alkoi 80-luvun puolenvälin jälkeen mun tämä sukututkimushomma. Ja sitten jos katsotaan 1600-luvulta erilaisia, anteeksi 1500-luvun lopulta 1600-luvulta, että miten monella eri tavalla on yhä nykyäänkin käytössä oleva kylän nimi, talon nimi voitu kirjoittaa, niin tässä on vain osa niistä nimimuodoista. Eli en jaksanut sitten, ei ollut tarkoituksenmukaista kirjoittaa näitä kaikkia, mutta tässä on 10 erilaista muotoa. Ja tässä nyt on tietysti helppoa sitten, että käytetään sitä, jota vielä nykypäivänäkin käytetään. Se nyt varmaan on sitten niin aika helppoa. Mutta jos tällaista taloa ei olisi enää olemassa, niin sitten pitäisi vähän niin kuin oman kielikorvan kanssa jutella, kuulostella, että mikä näistä voisi olla oikea muoto.
vielä löytyy yksi sieltä. Eli nämä nimiasiat on hyvin mielenkiintoisia ja niihin löytyy hyvin paljon lisätietoa. Mä yritän muistaa tämän kurssitallenteen alle laittaa sellaisen linkin, mistä näitä nimiartikkeleita löytyy, jos joku niitä haluaa lueskella. Tämä on nyt toisesta esityksestä otettu, niin sen takia siinä nyt on näitä muitakin netisukupuupalveluita mainittuna. Korostan edelleen tätä, ettei kenellekään tuu sit jälkikäteen mitään harmia. Eli älä laita niihin omiin juuriin elossa olevan tietoja, siis henkilötietoja ilman sitä nimenomaista lupaa. Ja henkilötiedoissa tarkoitettaisiin sitä esimerkiksi, että sä pistäisit, että Matti Meikäläinen syntynyt 1.3.1975 Juupajoella. Me voidaan tehdä tällainen homma sitten kuitenkin. Jos esimerkiksi jostain syystä vaikka, no mun isä on edesmennyt, mutta äiti on elossa, hänellä nyt ei varmaan ole mitään sitä vastaan, että hänen tietonsa tuolla omissa juurissa ovat, tai siis ei ole mitään sitä vastaan, mutta mä voisin esimerkiksi laittaa hänet pelkästään sillä tavalla sinne omiin juuriin, että mä laitan sinne pelkästään hänen sukupuolensa, ja sitten voidaan käyttää henkilön nimenä tällaista niin sanottua latinalaista NN, nomen nescio, muotoa, tai jättää se nimi kokonaan pois. Miksi se henkilö sinne tarvitsisi saada? Niin se johtuu siitä, että muuten mä en saa yhteyttä näihin mun äidinpuoleisiin esivanhempiini. Tai jos esimerkiksi haluaisin laittaa tuonne, haluaisin tutkia myös omien lasteni äidinpuoleisia esivanhempia ja lasteni äiti ei haluaisi tietojaan tuonne nettiin, niin voisin vaan sinne sitten yksinkertaisesti laittaa sen, että on naissukupuolinen henkilö, mutta ei mitään muuta tietoja. Niin silloin päästään taas niihin mun lasten äidinpuoleisiin esivanhempiin kiinni. Ja siellähän voi olla sitten kaksi, parhaimmillaan jopa kolmekin sukupolvea ilman nimitietoja, mutta silloin ainakin noudatetaan lain ja asetusten tällaista henkeä. Mut käytännössä, ja tämä on nyt viimeinen tällainen PowerPoint-kalvo tänä iltana, niin käytännössä sitten nämä tietosuoja-asetukset koskee elossa olevia, eli ei-vainajia, ja lähes kaikki sukututkimus koskee sitten kuitenkin edesmenneitä henkilöitä, niin silloin ei tarvitse tällaisiin asioihin kauheasti haaskata aikaa niiden siis miettimiseen. Eli edesmenneiden tietoja voidaan tänne sitten laittaa ja sitä kautta päästään sitten tätä omaa juurta laajentamaan. Ja se oli nyt siinä ja nyt mä pistän lasit päähän ja sitten me ei kirjauduta, mutta vaihdetaan tuonne nettipuolelle ja ehditään ennen taukoa mennä tämän näköiselle sivulle. Eli omien juurien perussivulle. Ja jos nyt siltä tuntuu sitten, että et halua kirjautua tänne palveluun, niin sä voit tarkastella kuitenkin niitä asioita ihan ilman kirjautumista. Ja tarkastelu tarkoittaa sitä, että minäpäs otan tämän vähän suuremmaksi teille tämän ruudun, niin on varmaan miellyttävämpi katsoa. En ihan noin isoksi. Tuolla on toi suurennuslasin kuvake ja siihen kun viet hiiren päälle, niin etsi henkilö, etsi paikka, etsi yhteisö. Ja jos me nyt etsitään sieltä sitten ensiksi henkilöä, niin tähän nyt sitten voidaan laittaa vaikka Leena etunimeksi
ja katsotaan, että löytyykö etunimellä Leena täältä henkilöitä. Ja sieltähän löytyy 180 Leenaa, ja nämä tiedot sitten tulee tähän alle. Ja tuolta voi sitten vaihtaa sivulta toiselle, jos haluaa etsiä jotain tiettyä Leenaa. Tietysti on järkevää silloin laittaa sinne myös vaikkapa henkilön patronyymi, syntymänimi, sukunimi anteeksi, tai syntymäaika. Mutta jos me nyt otetaan tuosta vaikka tuollainen henkilö kuin, otetaan ihan Leena pelkästään. Noin. Eli mä en ole millään tavalla kirjautuneena tänne, eli kuka tahansa näkee nämä tiedot. Ja tää on omien juurien tällainen perussivu, kun puhutaan henkilöstä. Ja kuten näette, niin tämä on tietoisesti jätetty tällaiseksi hyvin askeettiseksi ja hyvin selkeäksi. Eli täällä on reilut välit näiden tietojen välillä. Näkee vähän huonommillakin silmillä, tosin mä en kyllä näe ilman silmälaseja, mutta kuitenkin. Ja näköjään Leena, syntynyt 4.12.1810 ja paikka on Koski TL. Ja tämä on muuten ihan oikeasti sattuma. En tajunnut, että olen hänet itse lisännyt. Eli kun löydät täältä tällaisen julkisen tiedon, oli se sitten paikka, yhteisö tai henkilö, niin näiden perustietojen alta löytyy aina, että kuka hänet on tänne lisännyt. Siinä on se hyvä hyöty, että sitten voit olla tähän henkilöön ehkä myöhemmin yhteydessä, jos teillä olisi jotain muitakin yhteisiä mielenkiinnon kohteita tässä sukututkimuksessa. Joka tapauksessa siinä on Leenan perustiedot siltä osin, kun ne on tänne kirjattu. Sitten tästä löytyy tällainen perusnäkymä, joka tarkoittaa sitä, että siellä on tämän kyseisen henkilön lyhyt sukupuu. Kiitos Toni, otetaan huomioon, eli tuo hautauspaikka. Tässä lähisukunäkymässä, riippuen siitä, onko ne henkilöt tänne jo lisätty, näkyy tämä päähenkilö tietenkin, hänen mahdolliset puolisonsa tai kumppaninsa, hänen ja tämän puolison mahdolliset lapset. Ja täällä ei sitten näy Leenan vanhempia, koska kukaan ei niitä ole tänne vielä sitten lisännyt. Ja tästä voit sitten lähteä hyppiä ajassa eteenpäin tai mahdollisesti taaksepäin. Ja jos mä nyt otan sitten tuosta esille vaikkapa tuon Maria Matilda yli Klemelän, niin nähdään sitten, miten hänellä näkyy tässä isä ja äiti ja isän vanhemmat. Ja täällä vasemmassa reunassa näkyy Maria Matildan nämä sisarukset. Ja sitten kun mennään vähän alaspäin, niin täällä on perus tällainen aikajana, mitä voit joko hiirellä liikuttaa tai tuosta nuolesta liikuttaa. Ja tarkoittaa sitä, että näet hänen välittömään perheeseensä liittyvät tapaukset. Esimerkiksi, että sisko Anna syntyi silloin ja silloin. Sisko Justiina kuoli silloin ja silloin. Eli tällaiset ihan perusjutut. Sen jälkeen näkyy elämäntarinaa, mikäli sitä on sinne kirjoitettu. Näkyy kommentit, eli jokaiseen asiaan, henkilöön, paikkaan tai yhteisöön voit jättää myös tällaisia kommentteja. Ja sitten Googlesta, Finnasta, biografiasammosta tai sitten Kansalliskirjasto historiallisesta sanomalehtiarkistosta
voit etsiä suoraan tietoja tästä henkilöstä. Tosin täytyy sanoa, että kun meillä on vaikkapa tällainen 1840-luvulla muutaman kuukauden elänyt pikkulapsi kyseessä, niin hänestä nyt ei varmaan kovin helposti löydy tietoja edes Googlenkaan avulla, puhumattakaan nyt biografiasammosta. Mutta periaatteessa se on siis mahdollista. Eli tämä on se, kun totesin tuossa alkupuolella, kun näitä perusteita selittelin, että tämä on yritetty pitää mahdollisimman yksinkertaisena tämä näkymä. Ja toden totta, siellä on vain tämä kuolinpaikka, eli hautapaikka tiedolle ei löydy tällä hetkellä tilaa. Hautausaika kylläkin on tuossa mahdollista laittaa, samoin kasteaika. Ja tuolla näkyy sitten tuollainen rasti, että jos jostain syystä haluaisi tämän henkilön laittaa tällaiseksi yksityiseksi, niin silloin laitettaisiin rasti tuohon, niin silloin tämä Maria Matilda Yliklemellä näkyisi vaan lisääjälle, eli tässä tapauksessa meikäläiselle. Mä en nyt pysty tuohon mitään rastia laittaa, enkä näitä tietoja muutenkaan muuttamaan, koska mä en ole kirjautuneena tänne sisälle. Ja samalla tavalla täältä nyt voisi sitten etsiä yhteisöjä. Eli sen yhteisön etsiminen tarkoittaa sitä, että etsitään tuota sen yhteisön nimellä, ja se on se nimi, millä joku on sen tänne omiin juuriin kirjannut. Olen tänne vissiin esimerkin omaisesti laittanut nyt yhteisöksi Suomen sukututkimusseura. Ja Suomen sukututkimusseura, tämä ei ole välttämätöntä, mutta tuossa lukee, että se kuuluu paikkaan Helsinki, koska se Helsingissä pitää sitten juridisesti kotipaikkaansa. Se on perustettu silloin ja silloin, ja sitä ei ole onneksi ainakaan vielä lakkautettu, ja tuskin tullaan lakkauttamaan koskaan. Siihen ei liity vielä ihmisiä. Me voidaan tässä myöhemmin katsoa, että miten me saadaan tähän Suomen sukututkimusseuraan liitettyä joku henkilö. Eli niin kuin näette, niin ihan samoja asioita sitten saadaan täältä näkyviin kuin saatiin siitä äskeisestä pikkutyttösestä, paitsi että yhteisöstä nyt ei meillä luonnollisesti pysty sitten olemaan mitään sukunäkymää. Ja täällä sitten, jos me katsottaisiin kansalliskirjastoa, eli meillä on nyt tällainen yhteisö tässä esillä, ja sitten kun klikkaat tuosta kansalliskirjasto-knapista, niin se heittää sinut tänne sanomalehtiarkistoon, ja ihan sitten sellaisena vinkkinä, että jos tätä käytätte, niin sitten käyttää hipsut tuohon ympärille, eli näin. Muuten sieltä tulee liikaa näitä hakutuloksia. Eli sieltä voi lähteä sitten niitä etsimään. Kuten sanottu, Riitta, tämä ei ole vielä valmis palvelu, eli siellähän on nimenomaan mahdollista laittaa se syntymäsukunimi. Kannattaa muistaa sukututkimuksessa sitten, eli otetaan tuolta nyt ensiksi sellainen henkilö taas esille. Otetaanpas tuosta vaikka Matti. Ja otetaan sieltä joku Matti meille. Toivottavasti ei ole Matti myöhäinen. Tuossa Matti Jaakonpoika Erkkilä. Eli täällähän on nimenomaan sukunimi, eli joka tarkoittaa syntymän sukunimeä. Kannattaa se muistaa tosiaan, että Suomessa on ollut hyvin lyhyen aikaa sellainen laki voimassa, että avioliitossa nainen otti miehensä sukunimen. Sellainen laki
oli voimassa vuodesta 1930 jonnekin 80-luvun lopulle saakka. Ennen itsenäisyyden aikaa käytännössä nainen aina säilytti, tai sanotaanko ennen 1900-lukua, niin nainen aina säilytti avioliitossa oman tyttönimensä. Sitten vähitellen tuli muotiin se, että nainen rupesi käyttää miehensä nimeä, mutta lakisääteisesti se tuli pakolliseksi vasta niinkin myöhään kuin 1930. Et siinä mielessä vaimolle ei ole, tai naiselle ei ole mikään pakko sitä avionimeä laittaa, mutta tämä on noteerattu, tämä puute jo aikaisemmin. Eli tällä hetkellä ne erilaiset nimenvuorot voi laittaa joko tähän samaan kenttään tai sitten tänne tarinakenttään. Mutta erillistä tällaista kenttää sille avionimelle ei ole tällä hetkellä katsottu tarpeelliseksi, mutta palaute on huomioitu ja katsotaan, mitä siitä saadaan sitten aikaiseksi. Otetaan tuolta vielä, että etsi paikka. Ja paikka voi olla, anteeksi, mä kirjoitin väärään paikkaan itse. Paikka voi olla myös niin, että etsit jotain kylän tai talon nimeä. Ja mä etsin tuollaista lapsuuden paikkaa kuin Kiila, missä on kakarana asunut. Niin täällä sitten kerrotaan, että tämä tällainen Kiila-niminen paikka kuuluu paikkaan Karjaa. Eli se on Karjaa-nimisen pitäjän yksi kylä. Ja sitten tässä on aikajana tästä kyseisestä kylästä, joka tarkoittaa sitä, että onko täällä omissa juurissa henkilöitä, jotka ovat merkityt syntyneeksi, vihityksi tai haudatuksi tässä kyseisessä kylässä. Ja täältä löytyy sitten tämän paikan nämä perustiedot, eli paikan nimi on Kiila, eli se on siis kylä. Ja se kuuluu ton nimiseen pitäjään. Ja sitten se näyttää meille, että, anteeksi, että minkä nimisiä henkilöitä on kuollut tai syntynyt tai kuollut siinä kyseisessä paikassa. Ja sitten siellä on tuollainen karttanäkymä, mistä voi sitten käydä ihmettelemässä, että missä se paikka sitten ylipäätänsä on, jos sille on olemassa tällainen karttatieto. Ja taas täältä voisi lähteä sitten etsimään lisätietoja siitä kyseisestä paikasta. Jos ei halua hirrulaista kuluttaa, eli tässä hiiren rullalla vetää tätä näkymää ees taas, niin tuolta oikeasta reunasta pääsee sitten aina klikkaamaan tuolla tavalla, niin pääsee nopeammin eteenpäin. Ja täällä käytetään nyt näitä netissä yleisiä lippumerkintöjä, eli jos haluat tämän saada på svenska tai in English, niin näitä lippuja sitten klikkaamalla niin pääset kieliversiosta toiseen. Ja jos käy sitten niin, tai käytetäänkö nyt sitten sellaista muotoa, kun käy niin, että jossain menee sormi suuhun, niin tuossa lukee opastusvideot. Ja siitä kun klikkaat, niin pääset Suomen sukututkimusseuran YouTuben kanavalle, missä on sitten tällainen omat juuret soittolista. Eli sieltä löytyy sitten kaikki nämä perusasiat, mitkä liittyy omiin juuriin. Eli aina pääsee sitten ainakin pikkasen alkuun. Ja tämä on nyt hyvä merkki, että ollaan saatu tässä pari kolme kehitysehdotusta omiin juuriin, enkä mä ole päässyt vielä edes kunnolla alkuun. Mutta ajattelin, että käytän tilaisuutta hyödyksi ja pohjustan nyt vähän tätä asiaa, koska jos nyt suoraan sanon, niin se olisi aika huono palvelu, jos minulla menisi 5 tuntia sen selittämiseen, että miten sinne yksi ihminen lisätään. Eli nyt me pidetään
puolen tunnin tauko ja sen jälkeen ihmetellään tuo sisäänkirjautumisprosessi ja sitten ruvetaan lisää sinne vähän tietoja ihan todellisesta sukupuusta. Palataan hetken päästä asiaan, eli 18.45 jatketaan. No niin, nyt me kuulkaas jatketaan tätä esitystä ja päästiin vihdoinkin itse asiaan. Ja ollaan tässä perussivulla ja muistutus siis vielä, että jos sä haluat ensiksi katella, että millaisia ihmisiä täällä on ylipäätänsä, niin se onnistuu sitten niin, että sun ei tarvitse kirjautua tänne ollenkaan, mutta jos sä haluat itse muuttaa jotain, niin silloin sun täytyy tänne kirjautua. Ja se nyt ei ole mikään mahdottoman vaikea prosessi. Eli löytyy tuolta kohdasta uusi käyttäjä. Ja tänne sitten täytät nämä tiedot sillä tavalla, kun haluat. Ja täällä jokainen esiintyy sitten omalla nimellään. Ja mä pistän nyt sitten tänne vähän alkua, että miten tämä tapahtuu. Käyttäjätunnus on sun sähköpostiosoite. Ja sitten sä kirjoitat tänne salasanan. Ja kun sä lähdet tätä salasanaa kirjoittamaan, niin se näyttää tuossa alla punaisella, että enemmän kuin 8 merkkiä, vähintään 1 pieni kirja, vähintään 1 iso kirjain ja jonkinlainen erikoismerkki, esimerkiksi kenoviiva tai tähtimerkki tai hipsu tai huutomerkki tai joku tällainen. Ja mä en nyt tee tätä loppuun saakka, niin mä kokeilen tosta tollasen ja menikin vähän pieleen, noin, eli se kirjoitetaan sinne 2 kertaan, että se on varmasti oikein. Laitetaan rasti tohon, että olen lukenut palvelun käyttöehdot. Jos olet Suomen sukututkimusseuran jäsen, niin voit laittaa rastin tohon kohtaan. Jos et ole, niin tohon peruskäyttäjäkohtaan. Tällä ei ole käytännössä mitään merkitystä tällä hetkellä juurikaan, ja sen voi sitten myöhemmin myös muuttaa. Ja tämä ei anna mun tätä nyt täältä lähettää, koska mulla puuttuu täältä vielä näitä tietoja. Ja mä pistän sinne nyt ton Suomen sukututkimusseuran kirjaston osoitteen ja sitten lähetän. Niin muutaman hetken päästä pitäisi sinun sähköpostiin tulla sellainen viesti, missä on sitten tällainen vahvistuslinkki tälle uudelle tilillesi. Puhutaan aina tileistä tällaisissa systeemeissä. Jos tuntuu, että se viesti ei ole tullut perille, niin katso tuo sähköpostiohjelman roskapostikansiot. Esimerkiksi Gmailissä se menee tosi helposti sinne roskapostikansioon tämä viesti. Samoin taisi käydä tuon Microsoftin sähköpostin kanssa tuosta Hotmailista tai vastaavasta, en ole ihan varma. Mä en siis nyt lähde tänne uutta tunnusta tekemään, mutta etunimi, sukunimi, käyttäjätunnus on aina se sähköposti, mitä käytät, ja sitten keksit näiden ohjeiden mukaan sen salasanan. Ja tällä ei tosiaan ole tällä hetkellä kovin suurta merkitystä, kumpaa siellä sitten käytät. Mut mulla on nyt siis se tunnus olemassa ja mä kirjaudun sisään ja katsotaas, muistanko omat tunnukset, ja kyllähän mä ne muistin. Ja nyt kun mä oon kirjautunut sisälle, niin se vie mut sitten tähän henkilöön, jonka on tänne ekaksi lisännyt, ja oon nyt tietysti itsekkäästi itseni tänne lisännyt. Eli olen tässä
omissa tiedoissani. Ja täältä voin sitten lähteä lisäilemään näitä tietoja itselleni tai laittamaan itseni yksityiseksi, mutta tässä on sitten se omien juurien oikeastaan ainoa kikka kolmonen. Näkyy tuossa oikeassa reunassa. Mä oon parhaillaan katselutilassa. Ja kun mä oon katselutilassa, niin mä en voi tehdä mitään muuta kuin katsella. Joten jos mä haluan jotain tietoja muuttaa, niin mä klikkaan tuosta muokkaa-kohdasta. Ja silloin mä tulen tällaiseen muokkaustilaan. Ja nyt nämä kaikki kentät tässä muuttu tällä tavalla muokattaviksi. Ja nyt mä voin sitten lähteä tänne lisäämään niitä tietoja, mitä ikinä sitten haluankin lisätä. Ja jos nyt haluaisin itseni tehdä täällä omissa juurissa näkymättömäksi, niin voisin klikata tuosta kohdasta yksityinen, joka tarkoittaa sitä, että mun tiedot näkyvät vain minulle itselleni. Ja jos mä tänne jonkun muun henkilön olen lisännyt, esimerkiksi mä nappaan nytten tuolta yhden sukulaisen näin, niin kun näette, hän on jo 35 vuotta sitten edesmennyt, niin myös hänetkin voin laittaa yksityiseksi, mutta sitten täytyy aina muistaa mennä ensin tuohon muokkaattilaan ja tämän jälkeen laitetaan rasti tuohon ja tuohon alareunaan tulee sitten tuollainen vihreä palkkimus, missä lukee, että henkilön päivitys onnistui. Ja sitten tänne on tehty, mä otan sen nyt kuitenkin pois tarpeettomana. Mutta jos mä otan nyt sieltä sitten tuosta oman äitini tiedot näin, niin hän on täällä yksityinen, niin kuin näette, tuossa on rasti, tai tuollainen on toi ruutu merkattu, ja tuossa on tuollainen kohta kuin lupa, eli millä perusteella mä oon elossa olevan tiedot tänne saanut laittaa, niin siinä nyt lukee mulla kysymällä. Siihenhän voisi laittaa esimerkiksi sähköpostiviesti 31.2.2019 esimerkiksi. Eli tämä nyt on vaan sillä tavalla, että omat juuret palveluna sitten mahdollistaa sen, että sinne tulee nämä asianmukaiset merkinnät. Mutta mä nyt jätän tämän tähän vanhaan kohtaan. Eli kun mä muutan täällä jotain tällaista kenttää, tähän ylle tulee tällainen pikku valikko ja siitä mä otan tallenna, save, noin. Henkilön päivitys onnistui, eli päästiin siihen alkuperäiseen tilanteeseen. Ja jos mä nyt haluaisin tähän ruveta tietoja lisäämään, niin yksinkertaisesti sitten vaan tähän kirjoitettaisiin näitä tietoja, mutta mä ajattelin, että tehdään tuollainen ihan konkreettinen juttu ja katsotaan, löydäks mä täältä pieni hetki, niin mä vähän muokkaan näitä tietoja ensiksi, koska mä oon tuonne vahingossa väärän tiedon laittanut. Eli tässä on nytten mun yksi esiäitini ja mä haluaisin nytten hänelle sitten laittaa isän tai äidin. Niin se tapahtuu sillä tavalla, mä menen vielä tähän katselutilaan. Eli siinä on yksi mun esiäitini ja mulla on kyllä tutkittuna hänen sukuaan ajassa taaksepäin. Ja jos mä nyt haluaisin hänelle laittaa vanhemmat, niin se tapahtuu sillä tavalla, että mennään tähän lähisuku näkymään näin ja klikataan tuosta muokkaa ja silloin
se heittää sut tähän ylös uudelleen. Mä en laita nyt tarkoituksellisesti tänne tämän tarkempia tietoja, mutta sitten kun mä tuun tähän lähisukunäkymään, niin huomaatte ehkä, että tuonne vasempaan reunaan on ilmestynyt tuollaiset pienet plussamerkit. Ja kun viet sinne hiiren, niin tuosta voit lisätä tälle Anna-Marialle puolison, tuosta vanhemmat ja täältä lapsen. Ja puoliso hänelle minulla täällä jo onkin, mutta nyt mä haluaisin lisätä Anna-Marialle vanhemmat. Niin muokkaustilassa painetaan plussa ja lisää vanhempi. Ja täällä on sitten valittavissa ensinnäkin se, että tälle uudelle henkilölle, mikä tämä Anna-Maria on. Hän on tytär. Myös lapsi voisi tulla kyseeseen silloin, jos on esimerkiksi hyvin pienenä tai lähes vastasyntyneenä kuollut lapsi, niin kirkon kirjoihin ei ole välttämättä merkitty sitä henkilön sukupuolta tai siis kastettuja luetteloa. Sen takia siellä on myös tuo kolmas vaihtoehto. Otetaan tytär ja sitten se lisättävä henkilö on isä. Ja mun täytyy nyt luntata, kun en itsekään muista, että kukas tämä isä nyt sitten olikaan. Petteri Venäläinen, joo, tossa. Jos tämä henkilö olisi jo täällä omissa juurissa, niin sä voisit etsiä sitä niin, että sä lähdet tuohon kirjoittamaan sen henkilön nimeä. Mutta täältä omista juurista nyt ei vielä löydy tätä kyseistä Petteriä, eli Anna-Marian isää, niin silloin me kirjoitetaan tähän alas sitten tämän henkilön tiedot. Eli nyt mulla tuossa toi hiiri vähän sekoilee, niin meni vähän päällekkäin toi tieto noin ja noin. Pyydän anteeksi, tämä johtuu ihan tästä mun koneesta. Otetaanpas uusiksi. Ei johdu omista juurista, vaan johtuu omista koneen käyttöomituisuuksista. Eli tästä pistetään etunimeksi Petteri ja sitten sukunimi tonne. Ja hänestä ei käytetä patronyymiä. Hänellä ei ole etuliitettä esimerkiksi af tai von, vaan hän on ihan Petteri Venäläinen. Ja sitten päiväys, niin kuin missä tahansa tällaisessa palvelussa, niin se laitetaan sitten sillä laajuudella, kun se tiedetään. Eli mä tiedän nyt sitten tarkankin päivän 7.4., niin täältä voi sitten alasvetovalikosta ottaa näitä numeroita tai sitten vaan kirjoittaa niitä. Sen jälkeen mä voin lisätä hänelle syntymäpaikan. Ja nämä syntymäpaikat lisätään ikään kuin hierarkkisesti. Eli jos tätä henkilön syntymätaloa ei vielä täällä ole, niin pitää ensiksi tehdä se talo, tai sitten sun täytyy myöhemmin käydä liittämässä se oikea talo tähän syntymäpaikkaan. Eli tämä paikkarakenne omissa juurissa menee sillä tavalla, että on esimerkiksi paikkakunta, jonka alla on kyliä, ja kylien alla on taloja tai tiloja, ja niiden talojen tilojen alla on torppia, mäkitupia, mökkejä, mitä ikinä hökkeleitä sitten onkaan. Ja ne menee siis tällä tavalla hierarkkisesti. Katsotaan sitä tuossa, kun näytän, miten tänne paikka lisätään.
mutta mä lisään nyt hänelle pelkästään tällaisen paikkakunnan tänne, eli Iisalmen maalaiskunta. Eli aloitan tuosta kirjoittamaan sen paikan nimeä ja sitten alasveto valikosta valitsen, jos se paikka täällä jo on. Jos ei sitä paikkaa vielä olisi, niin sen voi tästä lisätä. Ja minäpäs tuosta kurkkaan sen paikan, ja sitä ei muistaakseni täällä vielä ole. Eli nyt mä oon valinnut tänne, että tämä kyseinen henkilö syntyi Iisalmen maalaiskunnassa. Ja nyt mä haluaisin lisätä sinne myös sen kylän. Niin nyt mä laitan tuohon, että lisää syntymäpaikka ja sen paikan, tässä tapauksessa kylän, nimi on Nissilä. Ja muistakaa sitten, että te voitte katsoa tämän tallenteesta vaikka kuinka monta kertaa uudestaan, ja tähän löytyy myös se opastusvideo. Ja tämä Nissilä kuuluu paikkaan Iisalmen maalaiskunta. Eli mä kirjoitin tuohon alkua Iisalmen ja odotin hetken, niin tuolta tuli se Iisalmen maalaiskunta. Eli nyt mä oon lisännyt sitten tällaisen paikan tänne, ja kylälle on vähän vaikea määritellä mitään perustamisvuotta ja ainakaan lakkautusvuotta. Mutta paikkahan voisi olla vaikka se talo, jossa sinä asut juuri tällä hetkellä, sillekin voit tehdä oman paikan, niin varmasti pystyt selvittämään, minä vuonna se talo on tehty, ellei ole jopa sitä itse ollut tekemässä. Ja tässä, kun joku kysyi siinä alussa, että voiko yhteisö olla yksityinen, niin paikka, yhteisö tai henkilö, kaikki voivat olla yksityisiä, eli myös tämän paikan voi tehdä yksityiseksi. Mutta nyt kun on kyse jonkun pitäjän kylästä, niin ei ole tavallaan mitään järkeä tehdä siitä paikasta yksityistä. Eli nyt meillä on tässä kaikki, mitä tarvitaan. Mulla ei ole mitään kivaa kuvaa Nissilän kylästä, jonka mä voisin tähän tuoda. Tähän voi siis lisätä kuvan, jos sulla sellainen sattuisi olemaan. Ja nyt kun mä painan lähetä, niin paikan lisäys onnistui, ja nyt kun me katsotaan tätä Petteri Venäläisen syntymäaikaa, niin paikaksi on ilmestynyt Iisalmen maalaiskunta Nissilä. Ja nyt sitten, jos me haluttaisiin vielä tarkemmin se paikka määritellä, niin kurkataas, jos me onnistuttaisiin se vaikka Hiskin kautta nopeasti löytämään. No eipä onnistuta, Hiski ei ulotu, en rupea nyt alkuperäisistä etsimään. Eli samalla konstilla nyt voitaisiin sitten lisätä sinne Nissilän kylässä oleva talo, mutta mehän voidaan nyt tehdä sinne joka tapauksessa joku. Eli edelleen jatketaan tällä samalla ruudulla Iisalmen maalaiskunta Nissilä, lisää syntymäpaikka. Ja nytten laitetaan vaikka tällainen kuin Järvelä. Mä nyt keksin tämän ihan päästä. Tällaista siellä Nissilässä ei tietääkseni ole, mutta en muista Nissilän taloja. Ja nyt sä voit sitten lähteä täältä puolestaan kirjoittamaan sitä sanaa Nissilä tai Iisalmen maalaiskunta, niin sä löydät, että Iisalmen maalaiskunta Nissilä. Ja tämä nyt tarkoittaa sitä sitten, että on olemassa pitäjä Iisalmen maalaiskunta, jossa on kylä Nissilä ja jossa on talo nimeltä Järvelä. Ja näin me on saatu eksakti paikka tämän Petterin syntymäpaikaksi. Ja jos nyt olisi sitten vielä kyse siitä, että sen Järvelän talon tiluksilla olisi joku vaikka Pietilä-niminen torppa, niin samalla tavalla sitten voit sen sinne lisätä. Eli klikkaa tuosta lisää syntymäpaikka
ja sitten etsit sieltä paikaksi tämän Järvelän ja sen alle lisäät sitten sen Pietilän torpan. Minäpäs kurkkaan tuosta, milloin Petteri kuoli. No mulla ei ole Petterin kuolin tietoa, eli se jää sitten tyhjäksi. Ja tarkistan vielä, että Anna-Maria on Petterin tytär ja Petteri on Anna-Marian isä. Ja päivämääräkin meni nyt mun tietojen mukaan ihan oikein. Ja kyse on kuitenkin edesmenneestä henkilöstä, niin ei tarvita mitään lupia. Eli tähän ei tarvitse kirjoittaa mitään. Ja nyt se sitten hetken päästä pitäisi päivittää tuohon sukupuun näkymään, niin tämä Anna-Marian isä tuolla tavalla. Ja sitten sieltä samalla konstilla lisätään nyt Anna-Marialle sitten samaan syssyyn. Anna-Maria on edelleen tytär, mutta toinen henkilö onkin nyt sitten äiti. Ja äidin nimi on sitten tuolla, hetkonen, että mä osaan katsoa, että menee nyt oikein. Niin sitten kirjoitetaan tänne taas sitten sen henkilön nimi ja syntymäaika ja sitten se paikka, jos meillä on sellainen tiedossa. Ja mä nyt kokeilin, kun hän on periaatteessa syntynyt paikassa nimellä Valkiamäki, mutta täältä ei löydy sellaista paikkaa. Älkää ihmetelkö näitä ei määritetty Valkiamäki 3. Näistä ei tarvitse välittää, ne häviävät täältä jossain välissä. Ne on jääneet tänne vähän tuolta muinaisuudesta. Eli mulla nyt ei ole tänne sitä tarkkaa paikkaa, niin mä laitan sinne nyt sitten pelkästään sen maalaiskunnan. Ja tarkistan vielä, että hänestä löytyi myös kuolin aika. Melko nuorena on hän kuollut. Ja nyt sitten omat juuret ruksuttaa hetken. Ja sen jälkeen niin meillä on se äiti lisättynä. Ja nyt kun mä lisäsin tälle henkilölle sekä isän että äidin, niin omat juuret ehdottaa välittömästi, että Maria Hukkanen ja Petteri Venäläinen olisivat mies ja vaimo. Ja mä voin sitten todeta, että kyllä, rastin ruutuun ja tallenna. Eli näin on myös todellisuudessa ollut, eli he ovat olleet naimisissa keskenään. Sitä perhesuhdetta ei ole pakko tehdä, jos kyse olisi esimerkiksi aviottomasta lapsesta. Tässäkin mielessä omat juuret eroaa jonkin verran näistä kansainvälisistä sukupuuohjelmista, koska niissä kahden henkilön välille on pakko tehdä jonkinlainen suhde. Omissa juurissa tällaista ei ole. Ja näin me on saatu nyt sitten tätä sukupuuta kasvatettua pari henkilöä ja voidaan mennä takaisin tuohon katselutilaan. Ja tässä oli siis se henkilö, mitä nyt ihmetellään, hänen puoliso, vanhemmat ja näiden kahden lapsi. Ja katsotaan tuolta, saanko mä tuon chatin näkyviin. Siinä on nyt tänä iltana näköjään jotain tuollaista pientä häikkää. Voit kirjoittaa yhdellä kertaa sen jälkeen, kun saat ensiksi luonut tuollaisen pötkön. Eli täällä Pirkko kysyy, että voisitko kirjoittaa Pielisjärvi ruunaa 4 Mikkola. Niin täällä omissa juurissahan ei voi olla kaikkia Suomen paikkoja, siis taloja ja tällaisia valmiina. Niin vastaan Juha sulle kohta. Niin sinun täytyy kerran tehdä tämä Mikkola. Eli omissa juurissa on jo Pielisjärvi valmiina ja saattaa olla myös toi kylä ruunaa.
niin sä teet sen Pielisjärven alle sen ruunaan numero 4 ja sen alle sen Mikkolan, ellei sitten tarkoittanut, että ruunaa 4 on sama asia kuin Mikkola. Ja sitten kun sä oot sen yhden kerran tehnyt, niin sen jälkeen sä voit etsiä joka kerta siellä syntyneille vihityille ja kuolleille henkilöille tuon paikan pelkästään esimerkiksi tuolla sanalla ruunaa. Ja Juhalle kyllä, eli se jää nyt sitten ensi maanantaihin, eli mä valmistelen siihen sellaisen ketkon tiedoston. Eli onnistuu kyllä Juha sellainen. No jos mä tuosta nyt menen sitten tuonne Pekan puolelle, niin mä voin siitä sulavasti siirtyä tuonne ja katsoa sitten, että mitäs tietoja mulla on hänestä. Ja hänestä sitten suku jatkuu tuonne isän puolelle, niin jos Pekan äitiä tänne halutaan, niin taas sitten muokkaattilaan ja sen jälkeen lisää puoliso tai lisää vanhempi. Ja Pekka Hukkanen on nyt sitten poika ja hänelle halutaan saada äiti. Ja taas mä täältä joudun sitten lunttaamaan, oliko mulla niitä ollenkaan tossa. Ei kun... No nytpä mulla ei sattunut niitä tietoja tähän ollenkaan, mutta ehkäpä tämä asia tässä nyt tuli kuitenkin jo sen verran selväksi. Eli jos lähtee erehdyksessä jotain tekemään, niin sitten vaan klikataan peruuta, niin mitään vahinkoa ei pääse syntymään. Ja niin kuin tuolta ehkä erottuukin, niin ei olla päästy vielä Sirpa lähdetietoihin saakka. Tuolta voidaan sitten poistaa henkilö, jos olisi tullut tehtyä joku täysin olematon henkilö. Mut siis henkilöiden perhesuhteiden lisääminen, eli se, että me lisätään jollekin henkilölle puoliso, isä tai äiti tai lapsi tai lapsia, niin se tapahtuu aina tästä lähisukunäkymästä ja silloin meidän täytyy olla tässä muokkaustilassa. Muuten se ei onnistu. Ja mennäänpäs nyt sitten vaikka, no eipäs me oikeastaan meidän tarvitse mennä mihinkään, vaan pysytään tässä Pekka Hukkasessa ja mennään vähän alaspäin, niin nähdään, että täällä aikajanalla hänestä löytyy tällaisia ja tällaisia tietoja. Ja sinne aikajanalle voi lisätä myös tapahtuman. Ja tapahtuma voisi olla vaikka tällainen. Voitti Yläs-Savon piirimestaruuden hiihdossa 1898. Ja sitten sä pistäisit hänestä tänne tällaiset tiedot. Jos sulla olisi joku ulkoinen linkki vaikka johonkin YouTube-juttuun tai kuvaan, sen voisi laittaa tänne ja sit sä voisit kertoa siitä tapahtumasta. Mutta siis voit lisätä tämän tyyppisen tapahtuman sinne aikajanalle. Ja näitä tapahtumia voi sitten lisätä vaikka kuinka paljon. Ja tuolla se nyt sitten kerrotaan, että aviovaimo Anna-Maria syntyy 1890, Pekka itse 1881, ja sitten kun hän olisi ollut 17-vuotias, niin hän olisi sen piirimestaruuden voittanut. Ja voit klikata tästä näin, ja minulla nyt ei ole tietoa, että Hukkasen kaveri olisi jotain tällaisia voitellut, niin otetaan tuosta sitten poista tapahtuma. Eli aina pystyy sitten poistamaan, jos tuntuu siltä, että tuli
töpättyä, ja se parinkin otteeseen varmistaa sen, ettei tule sitten poistettua mitään, minkä on sinne vaivalla laittanut. No, täällä on nyt sitten hyvin, hyvin lyhyt elämän tarina tästä kyseisestä henkilöstä, tästä Pekasta. Ja oli puhe niistä lähdeviitteistä. No ensinnäkin, jos tätä elämän tarinaa haluaa kirjoittaa, niin täytyy olla tässä muokkaustilassa. Eli jos ollaan tässä katselutilassa, niin voidaan tosiaan vaan katsella. Sitten mä otan tuosta muokkaa. Ja tuossa nyt kerrotaan, missä perhe on asunut. Ja asui Petäjämäellä Palosjärven kylässä, silloisessa Iisalmen maaseurakunnassa. Ja viite voisi tähän olla esimerkiksi tällainen kuin Iisalmen maaseurakunnan RK 1900-1909 sivu 7 1127. Eli tämä olisi se viite, millä mä kerron teille muille, että missä he on asunut. Ja kun mä painan OK ja tallenna, niin tapahtuu se, että se päivittää tämän tiedon näin. Ja nyt siinä lukee edelleen se sama asia, mutta tunne tuli pieni lähdemerkintä 1. Ja täällä on sitten se lähdeviittaus. Ja jos mä nyt menen tuonne katselekohtaan, niin tuo lähdeviite, niin se aktivoituu tuollaiseksi linkiksi. Eli se näyttää sen mulle, että mikä se on, jos se olisi sellainen lähdeviite, että sen pystyisi avaamaan. Mutta siis tuossa näkyy nyt, että lähdeviite 1 on tämä. Ja taas kerran muokataan. Ja tämän viite olisi sitten vaikka sisäasiainministeriön päätös 1.1.1944 sivu näin. Ja OK ja tallennus. Niin tällä tavalla sä voit tehdä tänne näitä viitteitä ihan niin paljon kuin sä ikinä haluat. Ja katsotaan tuota nois, taisin tuossa jotain tehdä pikkasen väärin, mutta nyt jos mä haluan sen viitteen pois, niin se onnistuu tuosta roskakorista. Eli sieltä voi sitten ottaa sen viitteen myös pois. Ja ainahan tätä tekstiä voi sitten tästä myös muuttaa tuolla tavalla, jos se ei tunnu tuota menneen sitten. Ainakin itsellä käy niin, että monesti menee. Voidaan käyttää kahta erilaista viittaustapaa, Satu. Eli absoluuttinen viite on periaatteessa sellainen, että jos mä otan sen täältä esille, niin mun on helpompi se selittää. Eli otetaan tuolta nyt sitten vaikka Alatornion seurakunta. Ja ei välitetä nyt, missä seurakunnassa ollaan, vaan nyt puhutaan vaan viitteistä. Ja nyt se viite olisi esimerkiksi tässä, että Anders Äijänhuhta asuu tällaisessa Ylivojakkalassa. Niin jos sä haluaisit tehdä tälle rippikirjan sivulle viitteen, niin tuossa oli se lähdeviite, ja siinä on 2 osaa. Eli tämä ensimmäinen osa on tuossa, eli se oikeastaan tarvita, eli Alatornion seurakunnan arkisto, rippikirja se ja se, ja jakso se ja se, eli käytännössä tarkoittaa sivua, Övervojakkala. Eli vaikka mä
mulla ei olisi tietokonetta lainkaan ja mä menisin tuonne kansallisarkistoon, niin mä löytäisin tämän kyseisen rippikirjan sivun. Tuossa on ne tarvittavat tiedot. Eli tätä voi käyttää tai sitten voi käyttää tätä tapaa. Eli tässä on nettiosoite tälle sivulle. Eli se tulee sellaiseksi klikattavaksi sitten, että pääsee suoraan tälle sivulle täällä netissä. Ja tämä viitattu 23.1. tarkoittaa sitä, että tänä päivänä tämä nettiosoite tässä vie tämän näköiselle sivulle. Voi olla, että vuoden tai kahden päästä se osoite ei toimi, se vie jollekin väärälle sivulle, mutta ainakin nyt tällä hetkellä se vie sit meidät just tähän oikeaan paikkaan. Eli voit käyttää niin kuin tätä koko litaniaa tai sitten jompaa kumpaa. Netissä kun ollaan, tilaa on käytettävissä oikeastaan rajattomasti, niin mä voisin ehkä kallistua siihen, että mä käyttäisin tätä koko tekstiä tässä. Eli siinä olisi sekä se absoluuttinen viite, että sitten se nettiosoite. Ja tätä tekstiä voi tosiaan tänne kirjoittaa ihan niin paljon kuin haluat, ja niitä viitteitä voi laittaa sitten myös vaikka ihan niin paljon kuin haluaa, ja voi sinne laittaa pelkän tuollaisen nettiosoitteenkin, niin silloin se menee sinne sitten. Okei, eli tuollaisia, eli tuolla tavalla. Nämä oli nyt siis ihan hatusta vedettyjä, mutta saatte idean siitä, että miten tämä homma tässä oikein pelittää. Eli toivotaan, että tämä selvensi tätä tarinakohtaa. Ja tämä oli nyt se, että kun tuossa alussa puhuin siitä tekijänoikeudesta ja muista, niin tämä olisi just se, että jos tänne jotain tekstiä teet, niin kirjoitat sen itse. Tai sitten jos sä lainaat sitä jostain muualta, niin huolehdit, että sinulla on lupa lainata sitä. Ei siinä sen kummempaa. Sitten tuossa seuraavana on tuollainen kommenttikenttä. Ja se nyt on tarkoitettu kaikenlaiseen tällaiseen kommunikointiin muiden sukututkijoiden kanssa. Pistettiin tuosta vähän virtaa lisää. Eli tänne voisi laittaa, että heippa Juha, meillä onkin yhteinen esi-isä. Ota yhteyttä, terveisi Jaakko, esimerkiksi tähän tyyliin. Tai sitten voisi laittaa, että sulla on varmaan Pekan isä väärin, se on mun mielestä Jaakko Hukkanen. Eli toivottavasti tällaista mukavaa mielipiteen vaihtoa tai tietojen vaihtoa. Ja tämä kommenttikenttä on siis kaikille, jotka on tänne rekisteröitynyt, niin voi jättää sitten näitä kommentteja, ellei se profiili ole yksityinen, koska silloin sä et sitä tietoa näe lainkaan. Ja sitten voitaisiin vielä yrittää, kun meillä oli tällainen nimi kuin Pekka Hukkanen, niin voitaisiin yrittää etsiä häntä vaikka kansalliskirjastosta. Ja tässä oli tosiaan se pieni huomio, että jos me näin tehdään, niin sitten meidän täytyy tehdä sellainen asia, että me laitetaan hipsut ton nimen ympärille. Muuten se hakee liian paljon, eli 5930 hakutulosta tuli ilman hipsuja, ja nyt tulee sitten enää 423, ja sitten kun liität tuonne kenties sen paikan nimen, niin niitä tulee entistä
vähemmän. Kokonaan eri asia on sitten, että tuleeko täältä yhtään relevanttia sellaista tietoa sanomalehden sivua, tai tuleeko Finnasta, tästä voi pääsee Finna-palveluun, tuleeko sieltä yhtään relevanttia tietoa, niin kuin nähdään esimerkiksi niin vuoden 75 Laudatur-työ tai vuoden 95 metsästyskoiraliikenneonnettomuudessa tuskin liittyvät tähän 1800-luvulla syntyneeseen Pekka Hukkaseen. Mutta aina voi kokeilla onneaan. Ja totta kai, jos siellä nyt sattuisi sitten vaikka joku tällainen pappismies tai vaikka valtion virkamies, taiteilija, kenties urheilija olemaan haettavana, niin varmasti löytyy jos jollain näistä sitten lisätietoa. Tuosta voitaisiin vielä nyt sitten katsoa niin, että mennään muokkaat tilaan. Ja sen jälkeen, kun meillä oli tässä tämä Pekka Hukkanen, niin jos me nyt huomataan, että täällä on jotain väärää tietoa, esimerkiksi, että tuo syntymäpaikka olisi väärä, niin sen paikan voi poistaa tuosta punaisesta miinuskohdasta. Eli siitä klikkaamalla se paikka poistuu sitten kokonaan. Ja sen voi sitten myöhemmin lisätä sinne uudelleen, kun on täsmentänyt tietojaan, että onko mikä se todellinen paikka sitten oikein on. Jos mä nyt sitten näytän vielä tämän, että mä menen tuohon omaan profiiliin ja huomaatte, että tuolla mulla on rastikohdassa yksityinen. Niin se tarkoittaa muun muassa sitä, että jos mä nyt kirjaudun täältä kokonaan ulos täältä omista juurista ja menisin etsimään tämän nimistä, itseni nimistä henkilöä, näin, niin pienen hetken päästä se ilmoittaa, että yksi tämän niminen henkilö on löytynyt, mutta se henkilö on yksityinen, eli mitään tietoja hänestä ei saa. Tämä linkki tässä ei ole klikattavassa muodossa. Eli tätä tarkoittaa se, että joku henkilö on täällä yksityisenä. Jos sitten taas mentäisiin vaikka siihen äskeiseen Pekkaan, heitä voi tietysti olla täällä useampiakin, hän ei ollut yksityinen, niin Pekka Hukkaseen me päästään käsiksi, koska hän on edesmennyt henkilö. Täten hänen tietojaan ei tarvitse täällä mitenkään piilottaa. Ehdottaisin henkilökohtaisesti, että edesmenneiden tietoja ei kauheasti piilotettaisi yksityisiksi, koska omien juurien idea on nimenomaan se, että me yhteistyössä tehdään sukututkimusta, me autetaan toinen toisiamme. Se ei oikein sovi tällaiseen sosiaalisen median aikakauden systeemiin, että siellä pidettäisiin kaikki tieto itsellä. Silloin ei oikeastaan tästä palvelusta saa kovin paljon irti. Eli edesmenneet voi pitää tällä tavalla, että tuohon ei tule sitä rastia. No, minäpäs kirjaudun tänne nyt sitten uudemman kerran. Noin. Kestää hetkisen. Ja taas hypättiin tuohon alkuun. Ja mä otan sieltä nyt sitten pikkasen toisen henkilön käsittelyyn. Eli mä menen tuonne
tietojen tuonti kestää hetken. Näin. Mä menen pikkasen ajassa taaksepäin. Tuossa isoäitiini. Ja katsotaas. Rupesittekö te kaikki nyt yhtä aikaa laittaa tänne tietoja, kun tietojen tuonti kestää hetken. Hyvä juttu. Eli tuossa on nyt sitten erään henkilön lähisukua. Ja tämän lähisukunäkymän alla on tällainen kohta kuin sukujuuret. Ja siitä kun klikkaat, niin se tekee tällaisen hyvin pelkistetyn yksinkertaisen esipolvikaavion näistä viidestä sukupolvesta tälle henkilölle. Tietenkin niiden henkilöiden täytyy olla sisään syötettynä tänne omiin juuriin, muutenhan se ei toki sitä kaaviota pysty tekemään. Mut täytyy sanoa, että täällä taitaa olla Helsingissä vähän hidas bitti tällä hetkellä, että tuntuu, että kestää vähän turhan kauan tämä kaavion tekeminen, että yleensä tässä menee sellainen 5 maksimissaan 10 sekuntia, mutta eiköhän se tuosta kohta valmistu, ja jos ei valmistu, niin sitten me palataan siihen vähän myöhemmin. Joo, en nyt odotuta teitä turhan takia. Eli tosiaan sukujuuret kohdasta saadaan 5 sukupolvea esivanhempia jollekin tietylle henkilölle. Ja mä nyt sitkeästi yritän vielä kerran, ja jos ei se sittenkään onnistu, niin kokeillaanpas sitten, jos saataisiin tähän sukuun vähän jälkeläisiä järkättyä. Eipä se nyt halunnut mulle tällaisia antaa. Mennään 1-2 sukupolvea ajassa taaksepäin, eli tässä on suht näppärää liikkua tuolla esipolvinäkymässä, niin sitten ajassa eteen ja taaksepäin. Noin. Ja kokeillaan sitten jälkeläislistaa. Eli sekä tämä esipolvi että tämä jälkeläiskaavio niin tulee aina 5 sukupolvesta. Sitä ei ole mahdollisuutta säätää toistaiseksi. Katsotaan ensi vuoden alun jälkeen, että millaisia kehitysjuttuja tähän mahdollisesti tulee, että pystyisikö tätä säätämään, mutta omat juuret ei tällä hetkellä oikein sovellu siihen, että jos sä haluaisit paperisia tulosteita, se ei oikein nyt sitten toimi. Pahoittelen tätä demo-efektiä, ei se mitään, me jatketaan eteenpäin. Yhteenvetona, että lähisukunäkymä on se olennainen tässä omissa juurissa, eli tästä nähdään yhdellä silmäyksellä 4 sukupolvea, eli se päähenkilö, hänen vanhemmat, isovanhemmat, sen päähenkilön puoliso tai puolisot sekä sitten päähenkilön jälkeläiset tai jälkeläinen sekä sitten päähenkilön veli ja sisko, siis sisarukset, jos heitä nyt vaan on sitten olemassa. Ja täällä oli se aikajana, ja täällä sitten tämä elämäntarina, ja tänne voisi nyt sitten kivasti tehdä niitä lähdeviitteitä, esimerkiksi kun tuossa lukee, että missä hän on ollut vihkimisen aikaan torpparina, niin siihen hän voisi näppärästi laittaa sitten viitteeksi vaikka kyseisen rippikirjan sivun. Tai kun hän on ollut pitäjän suutarin oppipoikana, niin sitten sen rippikirjan sivun, niin edelleen.
Ja sinne voi sitten kuka tahansa jättää kommentteja, että mun ei nyt toki itselleni tarvitse kommentteja laittaa. Mähän voin kirjoittaa ne tuohon elämäntarinaan, eli tämä kommenttikenttä on tarkoitettu sitten kaikille muille käyttäjille. No, mitäs me voitaisiin sitten, kun kategorisesti nyt emme saa sukulaisia, no niin, nythän se onnistui. Eli tässä on nyt sitten esipolvikaavio viidestä sukupolvesta tälle lähtöhenkilölle. Ja niin kuin näette, niin tämä on tällainen aivan täysin perusjuttu, missä näkyy sitten pelkästään henkilön nimet ja syntymä ja kuolinaika, jos ne on tiedossa. Ja tänne ei ole syötetty vielä mitään tietoja, eikä tähän, niin sen takia niitä ei ole. Ja tämän voi sitten ladata omalle koneelleen tällaisessa PDF-muodossa, mutta siinä on sitten sellainen pikku ongelma, että se PDF ei skaalaudu. Eli tämä kaavio ei tulostu yhdelle A4:lle, vaan se tulostuu sellaiselle aika isolle paperikoolle, joten tällä hetkellä tästä omistajuurista ei paperitulosteita juurikaan saa, vaan ne tulosteet ovat lähinnä tällaisia sähköisiä, eli lähinnä tässä omat juuret omalla nettisivulla sitten pyöritään. No sitten mä voisin mielelläni ottaa tähän seuraavaksi sen tulkinnan. Ja kun mä itse lisään tänne tietoja, niin eihän mun niitä tarvitse tulkita. Eli jos tässä on nyt vaikka tämän niminen suutari, niin ei mun tarvitse miettiä, että missä muodossa tuo nimi on, vaan mä kirjoitan sen siinä muodossa, kun mä itse haluan. Mutta sitten jos mä etsin täältä jonkun toisen lisäämän henkilön, eli otetaanpas täältä nyt sitten vaikka Matti. Ja katsotaan, Matteja varmaan tosiaan löytyy aika paljonkin. Ja otetaanpas tuosta nyt tällainen kuin Mats Martinpoika Erkkilä. Tiedon lisäjänä on Lapuan Erkkilän sukuseura. Erkkilän sukuseuralle iso kiitos siitä, että he antoivat runsaasti materiaalia ikään kuin pesämunaksi tähän omiin juuriin, koska hehän olivat se sukuseura, joka oli tätä myös tekemässä. No se tulkinta tarkoittaa sitä, että täällä on nyt kirjoitettu nimeksi Mats Martin poika. Ja mä oon nyt sitä mieltä ehdottomasti, että toi Martin poika, että se on ihan väärin, koska rippikirjassa lukee eri tavalla. Niin silloin mä voin tehdä siitä itselleni tulkinnan, joka tarkoittaa sitä, että mä menen muokkaustilaan ja mä ton Martin pojan päälle kirjoitan Mortensson ja save eli tallenna. Eli mä kirjoitan sinne sen patronyymin siinä muodossa, kun se mun mielestä rippikirjassa seisoo. Ja nyt se näkyy tässä ruudulla teille todennäköisesti vähän hassusti, mutta tähän nimen alle tuli nyt tuollainen kuvake, missä on kaksi tyyliteltyä A4 päällekkäin. Teille taitaa nyt tällä hetkellä näkyä vaan tuollainen valkoinen neliö. Ja se tarkoittaa sitä, että joku on tehnyt tulkinnan tästä tiedosta. Käytännössä se on niin, että kun mä jatkossa menen tätä Mats Erkkilää katsomaan, niin hän näkyy minulle tässä muodossa Mats Mortensson Erkkilä. Mutta jos Lapuan Erkkilän sukuseura kirjautuu omilla tunnuksilla tänne omiin juuriin, niin
heille tämä henkilö näkyy edelleen Martin poikana. Eli se patronyymi näkyy Martin poikana. Ja jos joku teistä haluaa vielä tehdä oman tulkinnan, niin sekin onnistuu. Eli näitä tulkintoja voi olla periaatteessa vaikka kuinka paljon. Ja tämän tulkinnan voi tehdä myös esimerkiksi päiväyksestä. Mä oon sitä mieltä, että nyt on luettu hutiloiden alkuperäistä kastettujen kirjaa, että Mats Mortensen Erkkilä, hän syntyy kyllä 28. että on kolmonen ja kasi sekoitettu vanhassa käsialassa. Niin nyt sinne päivämäärän alle tuli tällainen tulkinnat, mikä näkyy nyt teille valitettavasti tuollaisena valkoisena palkkina. Eli nyt kun mä klikkaan tuosta tulkinnat-kohdasta, niin se näyttää mulle, että Lapuan Erkkilän sukuseura on sitä mieltä, että syntymäaika on maaliskuun 20.1751. Ja minulle se sitten näkyy, että se on elokuun 20.1751. Mä oon vähän humoristisesti yrittänyt sanoa, että nyt ei tarvitse yhtään kenenkään kiukutella tai harmitella, eikä sellaista nyt varmaan kukaan sukututkija teekään, jos joku kirjoittaa jonkun henkilön nimen eri tavalla kuin mihin sinä oot tottunut. Sinä vaan teet sitten siitä itsellesi tulkinnan ja kaikki on tyytyväisiä. Eli tämä Mats Mortensen näkyy Lapuan Erkkilän sukuseuralle Mats Martin poikana ja mulle se näkyy tämän näköisenä. Ja sitten jos sieltä Lapualta pohjanmaalaiset ottaa muhun yhteyttä ja sanoo, että kyllä sä oot Juha nyt ihan väärässä, että et sä vois siihen Mortensonia laittaa. Ja sitten mä tulen vakuuttuneeksi, kun lapualainen, pohjanmaalainen jotain sanoo, niin tottahan se on. Ja sen jälkeen, jos mä haluan poistaa tämän tulkinnan, niin mä voin mennä vaikka tähän. Eli mä klikkaan siitä tulkintakuvakkeesta ja valitsen tämän tiedon, eli sen alkuperäisen lisääjän tiedon. Ja sen jälkeen se tulkinta sieltä poistuu. Ja saman mä teen tuolle päivämäärälle. Eli kenen tahansa muiden lisäämistä tiedoista sä voit tehdä näitä tulkintoja. Et voi tehdä tulkintoja niistä tiedoista, mitkä olet itse lisännyt, koska se on tarpeetonta. Sinähän voit suoraan itse kirjoittaa, millä tavalla sen asian sitten haluatkin ikinä kirjoittaa. Eli ei tämä tulkinta, niin kuin se on, mun mielestä se on hyödyllinen toiminto, mutta se on samalla myös hyvin yksinkertainen toiminto. Ja tonne voisi nyt sitten laittaa Matti vaikka etunimeksi, ja henkilön päivitys onnistui, niin nyt ollaan siinä ihan alkuperäisessä tilanteessa. Miten se Lapuan Erkkilän sukuseura on sen sinne halunnutkin laittaa. Ja aina voit kokeilla klikata tätä lisääjää täällä, niin se vie sitten sinut heidän sivuille. Tämä näyttää nyt hieman hassulta tietysti, kun tämä sukuseura on teknisistä syistä täällä tällaisena henkilönä, niin älkää hämääntykö siitä. Normaalistihan sukuseura olisi mitä suuremmassa määrin yhteisö, mutta kun he olivat tässä tekemässä tätä, niin he ovat nyt täällä tällä tavalla henkilönä. Okei. Mennään sillä tavalla, että jos olet sitten tässä tutkimusmatkalla eksynyt jonnekin, että oot jo ihan sekasi, että missä sä nyt oot, missä päin on kotimaa, niin tuolla ylhäällä vasemmalla on tämä omat juuret logo ja Suomen sukututkimusseuran logo, niin sieltä kun klikkaat, niin pääset aina tähän perustilanteeseen, eli pääset palaamaan tähän omaan ikään kuin kotipesääsi. Sitten yksi hyödyllinen ehkä voisi olla sellainen,
jos mä otan tuosta nyt vähän eri henkilön tuohon esille, että nyt ihan tällaisen kaverin, eli nyt me on haettu joku tietty henkilö tähän, niin tuolla lukee etsi samaa. Ja kun mä klikkaan siitä, niin kone ilmoittaa hyvin nopeasti, että järjestelmästä jo löytyvät mahdollisesti samat henkilöt. Eli sieltä löytyy nyt sitten Erik Lindström ja mulla on täällä Erik Johan Lindström. Ja mä voin sitten käydä katsomassa tätä Erik Lindströmiä ja todeta, että mä olen kyllä ihan itse tässä sössinyt. Eli mä olen lisännyt saman henkilön tänne vahingossa kahteen kertaan. Tiedot ovat menneet vähän ristiin. Ja tämä henkilö tässä on täysin tarpeeton, koska hänen nimi on puutteellinen ja nuo päivämäärätkin ovat puutteellisia, niin mä voin tästä sitten poistaa tämän henkilön näin. Ja sitten kun mä lähden häntä uudestaan täältä etsimään ja katson, että etsi samaa, niin se ilmoittaa, että vastaavia henkilöitä ei löytynyt järjestelmästä. Eli yksi henkilö, niin hänen pitäisi periaatteessa löytyä yhden ainoan kerran täältä omista juurista, koska tämä on tällainen, missä me tehdään yhteistä sukupuuta ja jokainen on täällä vaan sitten yhden ainoan kerran. Mä en oikeastaan näistä henkilöistä sen enempää, koska tämä on varmaan nyt aika selkeä piirteinen tämä asia, että miten tänne tuo henkilö lisätään. Eli tuolta tosiaan voidaan poistaa henkilö ja tuolta voidaan sitten etsiä sitä henkilöä. Ja pikku muistutus väliin, eli opastusvideoista, niin sieltä löytyy sitten tuollainen muutaman minuutin pätkä, missä on henkilön lisääminen ja vanhempien lisääminen ja tuolla sitten vielä erikseen viitteiden lisääminen ja edelleen tulkintojen lisääminen. Eli niistä pystyy sitten tsekkaamaan sen, että miten tämä homma ihan käytännössä meni, mutta tämä on yritetty nyt pitää mahdollisimman simppelinä, että siinä ei hirveästi vaikeuksia tulisi. Voit siis lisätä perheenjäseniä tämän lähisukunäkymän kautta, tai sitten voit lisätä myös kokonaan uuden henkilön, siis joka ei ole yhteydessä vielä yhtään mihinkään. Ja jos mä nyt lähden sieltä sitten vaikka lisäämään henkilöä ihan eriksensä, niin voitaisiin nyt vaikka ajatella, että lisättäisiin sinne Urho Kekkonen vuodelta 1900 ja kuolin vuosi 1986. Eikä lisätä mitään sen kummempia tietoja, eli lisätään hätäiseen vaan nämä henkilön ihan täysin perusasiat. Ja sitten tallennetaan. Ja siinä menee sitten hetki, että sen sinne tallentaa ja näin. Ja nyt sieltä voi sitten tulla sellainen, mitä tässä tapahtuu? Huomio, Urho Kaleva Kekkonen on jo täällä. Eli mä oon nyt lisännyt henkilön, joka on jo täällä. Niin omissa juurissa yksi henkilö on yhden ainoan kerran, joten en lisää häntä uutena henkilönä, koska täällä on jo täysin sama henkilö,
Eli mä poistan tämän oman lisäykseni tarpeettomana. Eli tämä kyllä varoittaa siitä, jos sä yrität tänne laittaa samaa porukkaa liikaa. Ja totta kai ennen kuin lähdet tänne lisäämään, niin tuolta ylhäältä etsi henkilökohdasta, niin jos sulla on tietty sukunimi esimerkiksi mielessä, tässä tapauksessa nyt vaikka tämä Kekkonen, niin tokihan sitten kannattaa katsoa, että onko tällaisia Kekkonen sukunimisiä henkilöitä tässä omissa juurissa jo kuinka paljon, ettei tule tehty sitten ihan turhaa työtä. Sieltä näyttäisi nyt 16 henkilöä löytyvän. Tuo henkilö tuossa tai on varmaankin Urho Kaleva Kekkosen isä, eli sieltä ainakin hänen lähiperhettä sitten näyttää löytyvän, mutta ei enää siitä taaksepäin. Eli aina kannattaa katsoa sitten ensiksi, että josko se henkilö olisi jo täällä ennestään, niin ei sitä sitten uudestaankaan tarvitsisi tehdä. No mentäisi vielä tuonne alkuun ja mä menen vielä pikkasen tuossa taaksepäin ja katsotaan nyt sitten vielä tuosta tällainen näkymä, kun siellä luki tuo sukujuuret, eli se oli se hyvin pelkistetty näkymä. Sitten on jälkeläislista, joka myös koskee sitten vain viittä sukupolvea. Ja se voi joskus kestää vähän kauemmin, mikäli niitä jälkeläisiä siinä viidessä sukupolvessa on hyvin paljon. Eli sieltä sitten voi lähteä kokeilemaan ja tällä tavalla sitten saadaan tämä kaavio aikaiseksi. Eli siellä ylhäällä jossain keskellä on sitten se lähtöhenkilö tuolla ja siellä on sitten nätisti kaaviossa hänen tyttärensä ja poikansa ja lapsen lapset ja niin edespäin aina viidenteen sukupolveen saakka. Ja tämän voi sitten tosiaan ladata omalle koneelle PDF-muodossa. No, sitten on vielä tällainen, kun yhteiset sukulaiset ja sitten katsotaan omissa juurissa oleva henkilö. Eli sieltä nyt sitten voisi katsoa vaikka itteensä nähden, että onko tämä henkilö sukua. Mä nyt katson tuosta faijaani nähden, että onko hänen esiäitinsä hänelle minkälaista sukua. Ja tästä nyt sitten nähdään, että tällä tavalla hän on sitten sukua, eli on suora jälkeläinen. Eli sieltä voisi löytyä sitten polku esimerkiksi jotain muutakin kautta, mutta tässä tapauksessa ollaan sitten aivan suoria jälkeläisiä. Katsotaan, jos sieltä otetaan vaikka tuollainen ei suora jälkeläinen, vaan voisiko sanoa tällainen termi kuin esitäti, olisiko se hyvä termi, niin miten sitten siihen henkilöön on henkilö yhteydessä. Itseäkin vähän jännittää, en ole tätä ominaisuutta kauheasti käyttänyt tässä omissa juurissa, että miten hyvin se toimii. Ja täällä nyt sitten näytetään, että siellä ovat omat esivanhempani ja heidän tyttärensä on tämä ja heidän poikansa on tämä, eli tässä ovat sisarukset. Eli mennään sitten ajassa yksi, 1, 2, 3, 4, viidennen sukupolven etäserkku.
onko toi nyt sitten vai esitäti pikemminkin tässä tapauksessa kuin serkku. Eli tällaisilla voi sitten havainnollistaa sitä sukulaisuutta. Mutta mä luulen, että me ruvetaan lopettelemaan vähitellen tällä kertaa, koska nyt käytiin aika perusteellisesti tämä henkilöasia lävitte, ja ensi kerralla katsotaan sitten sitä ketkom-tuontia, paikkojen käyttämistä ja yhteisöjen hyödyntämistä, ja sitten vielä edelleen tuota tarinan tuontia ja niiden lähteiden lisäämistä siihen tarinaan. Ja mielellään otan viestejä vastaan, että jos haluatte jotain vertailutietoa tai muuta tietoa, mitä otettaisiin ensi maanantaina esille, niin sittenhän otetaan. Samoin ensi maanantaille jätetään tällainen pieni juttu kuin ammatit ja toimet, mikä on tietysti hyvin merkityksellinen asia ihmisen elämässä. Mut jos ette ole vielä omien juurien käyttäjiä, ettekä ole vielä ihan vakuuttuneita, että haluatte sitä ruveta käyttämään, niin näitä henkilöitä voi täältä etsiä ilman, että kirjaudutte käyttäjäksi. Mutta jos haluatte itse tehdä muutoksia tai lisäyksiä, niin tuosta uusi käyttäjäkohdasta sitten nämä tiedot täytetään ja sitten klikataan sitä omaan sähköpostiin tulevaa linkkiä. Ja jos on jotain ongelmia sen kirjautumisen kanssa, niin sitten yhteyttä sellaiseen osoitteeseen kuin seura@genealogia.fi. Ja ihan viho viimeisenä nyt sitten käydään vielä tuolla Facebookin puolella, niin näytän sieltä sitten, että meillä on siellä tällainen ryhmä kuin Omat juuret, eli Omat juuret, jos haet, helpoiten löydät, että haet Facebookista nimellä Omat juuret, niin tänne voi sitten kuka tahansa tulla mukaan ihmettelemään tätä, ja täällä pyritään sitten linkkaamaan aina näistä uusimmista kommervenkeistä, mitä sitten tähän omiin juuriin liittyy, ja saa nopeiten apua, että rohkeasti vaan mukaan. Mut mä kiitän hei tältä illalta kaikkia kuulijoita, ja tallenne ilmestyy sitten mahdollisimman nopeasti, kun se vaan teknisesti tuosta sinne YouTubeen saadaan, ja saadaan teille siitä sitten huomenissa varmaan sähköposti, mutta tältä illalta kiitoksia ja pysykää terveenä ja turvassa.